hyviä uutisia on tällä viikolla Lepaa näyttelyssä. Ja Lepaahan viettää 60-vuotisjuhlaa tällä hetkellä ja meillä on Elina Vuori näyttelypäällikkö haastattelussa. Morjens Elina. Morjesta. Taas on vuosi mennyt ja ollaan jälleen Lepalla. Niinpä. Joulukin on joka vuosi, mutta Lepaa vaan kerran vuodessa. Näin on. Ja teillä on aika työntäyteinen vuosi aina, kun tätä lähdetään järjestämään. Kyllä, kyllä. Joo, nyt tätä juhlanäyttelyä on saatukin aika hyviä, kun saatu yli 25 enemmän näyttelijää sitten kuin viime vuonna oli. Eli näyttely kasvaa koko ajan ja täällä on mukava. Ja sääkin on tilattu tämän mukaan. Sää on tilattu tämän mukaan, joo kyllä. Mitä se on Lepaa niin kuin pääteemoja tänä vuonna? Onko sellaista niin punaista lankaa? Sama teema, mikä on ollut 60 vuotta. Eli tehokkaammin, turvallisemmin, tuottavammin. Eli näyttelyn nimi oli Puutarha-alan rationalisointipäivät aikoinaan, mikä kuvasti siis just tätä tämmöistä tehokkuutta ja tuottavuutta. Eli se on tietysti päivän sana edelleen. Ja tänä päivänä siihen yhdistetään niinku käsivoima ja koneet ja kaikki. Käsivoima ja koneet ja sitten vielä nämä kestävyysaspektit on tullut nyt viime aikoina. Joo, se on aika vahvasti esillä. Tuossa takana meillä menee koneparaati, niin sielläkin rupeaa olemaan, väittäisin, että ainakin puolet rupeaa olemaan sähkökoneita, mitä nyt ajelee tuolla. No mä just kuuntelin, että kylläpä pörisee. Viime vuonna pörisi vielä vähemmän mun mielestäni. Että oli tosiaan sitä sähkövehjiä, että oli aika paljon. Mutta sähköistyminen tulee myös tälle puolelle. Kyllä, kyllä. Lepa on niin kuin sijainniltaan hyvä, että ollaan tässä Hämeenlinnan kupeessa, niin tämä kuitenkin, jos mennään sillä harpilla se parisataa kilsaa, niin siinä on aika iso osa Suomen ihmisistä. Niinpä, niin se on, että kyllä se tänne etelään tietysti painottuu aika pitkälti. Minkälaisia odotuksia teillä on niin kuin yleisömäärille tänne? No me toivotaan 9000 kymppitonnista haaveillaan, että jää nähtäväksi. Ja tämähän tehdään vahvassa yhteistyöstä opiskelupuolen kanssa. Kyllä, eli Hämeen ammattikorkeakoulu, Hämeen ammattiinstituutti on tässä myös näyttelijärjestelmä ja Lepa-oppilaskunta on tässä vahvana talkoovoimana taustalla. Me kiitetään, kun päästiin tänne tekemään lähetystä ja katsojille, että nyt lähdetään tekemään vähän tavaraa täältä ja toivottavasti viihdytte lähetyksen parissa, niin me lähdetään kiertelemään. Kiitos teille. Kiitos. Mehän aloitetaan Lepaa tällä kertaa Konesillan osastolta ja täällä on Kupotaa Hudikkia rivissä ja täällä on myös tällainen testialue, niin kone tuntuu olevan käynnissä, niin totta kai me käydään kokeilemaan sitä. Minkälainen Kubota on koneena, kun sinne hyppää kyytti? Ainakin helppo tulla koneeseen. Tilaa on, näkyvyyttä on. Ja niin kuin nähdään, niin herra Jokela on toista kertaa elämässä kaivinkoneen ratissa. Niin aika helpolle tää morjes lähtee. Morjes Mikko, mitä kuuluu? Onko Kubota-koneet tuttuja? On tuttuja koneita, mutta niin kuin sanoin, niin toista kertaa elämässä liikutan kaivinkonetta. Ja oli muuten aika helppo heti. No ei niin ei olisi heti uskonut, sehän ei. Meni hienosti sujuvaa liikettä. Me tultiin nyt tänne tosiaan Lepaalle ja teillä on tässä tällainen koeajoalue koneille. Ja minkälainen kone tämä Kubota on, missä mä nyt istun? No nyt istut KX060 viitossarjan, Kubotan minikonesarjan suurimmassa ja komeimmassa laitteessa ja siinä on periaatteessa jo on täynnä työmaavarustus tässä koeajokoneessa päällä. Miltä se tuntui ohjaamus? Tuntui tosi hyvälle ja sillä että niinku just että niinku itse on 1,90 m melkein pitkä ja painoa on liikaa, niin hyvin mä mahduin sinne ja helpolta se tuntui, näkyvyys oli hyvä ja nyt kun mä katson hintalappua, niin ei tää nyt mikään hirveän kallis konekaan. No ei, kyllä kilpailukykyinen pitää olla, vaikka on laatulaitteista puhutaan. Ja Kubota tunnetaan laatumerkkinä ja varsinkin moottoripuolelta niin erittäin tuttu laite. Joo, ja sehän tietysti resonoi sinne käyttökustannuksiin ja omistamisen kuluihin, että murheetonta työntekoa näiden kanssa pitäisi olla tarjolla. Nyt ollaan täällä Lepaalla, tämä on kiinteistöhuoltoa viherrakennusta, niin te olette tullut aika kattavalla setillä tänne, niin katsotaanko vähän mitä teillä on täällä esillä. Joo, siinä viherrakentamisen ja kiinteistön mainitsit, niin joo, ilman muuta se on se painopiste, millä tänne tullaan. Että ei ihan välttämättä sitä suurinta kalustoa. Ja Kubota tietenkin meillä on siinä etulinjassa. Ja tälle minipuolelle löytyy aika kattava valikoima. Joo, koneita ja lisälaitteita. Kyllä, pitää paikkansa. Että siellä on 1000 kilon painosesta alkaen tänne 6 tonnin ja sitten vielä tuo 8,5 tonninen niin sanottu midiluokan kone. Mikä olisi koko luokaltaan niin tähän messuun sellainen niin keihänkärki? Onko se toi 6? No kyllä,
kyllä siinä on niinku tietty oikeastaan tämä koko valikoima puhuttaa täällä. Et toi 5 tonnin, 6 tonnin ja sitten 8,5 tonnin, niin ne on tietysti niinku kiinnostavia laitteita, mutta sitten osalla viherrakentajan puolella niin 3,6, 2,7, jopa tänne alle 2 tonnin koneisiin. Kaikkeen löytyy niinku käyttötarkoituksen mukaan ja lisälaitteet myös, että niin pieni kone ei tarkoita sitä, että se olisi pelkkä kauha kuokkimiseen, vaan löytyy iskuvasaraa, maakairaa, kouraa ja löytyy tärytiivistäjä ja muuta. Et meillä on tämän Green Attachment haaran kanssa hyvä yhteistyö näissä ja saatavuus hyvä näissä. Ja niin kuin Kivirokki-lehdessä meiltä on nähty, niin Green Attachmentilla löytyy kyllä tosi kattava valikoima. Et se löytyy ihan niin kuin joka työhön niin sanotusti. Kyllä, ja puutarhasta kaivoksille koko luokat, että siellä on kaikkea. Ja sitten kun nyt ollaan kuitenkin, vaikka tänään on todella hieno päivä, ollaan vielä kesän päällä, mutta varmaan talvi on sellainen asia, mikä nyt jo puhuttaa ja kiinteistöhuoltopuolella, niin sinnehän Kubotalla on tarjota erittäin hyvät pyöräkuormat. Joo, tämäkin aamu on jo alkanut kaivinkoneiden lisäksi kuormaa ja keskusteluilla, ja moni miettii jo talvea nyt tietenkin tähän aikaan. On syytäkin miettiä, kun elokuuta mennään ja sielläkin tarpeet on, näähän moni mieltää niin kuin viherrakentajan työkaluiksi nämä pienkuormaajat tai sillä lailla, mutta juuri puhun tuossa helsinkiläisen toimijan kanssa, jolla tämä leveysrajoite siellä työmailla niin pistää vahvasti miettiä ja kyllä nämä sinne sopii mainiosti ja näihin saa aurat ja hiekottimet ja kaikki tarvikkeet, mitä siellä tarvitaan. Ja varsinkin nyt kun ollaan täällä Etelä-Suomessa, Hämeenlinna, niin puhutaan Etelä-Suomi Pirkanmaan alueella, niin täällä kuitenkin just tuo kiinteistöhuolto, niin siellä mennään aika ahtaissa tiloissa. Kyllä, pitää se paikkansa. Ja eikä nämä pieni koko aina tarkoita kuitenkaan kompromissia kaikessa. Että nämä on tehokkaita laitteita ja ohjaamoon mahtuu isompikin kuski. Sitten löytyy myös sitä isomman pään pyöräkuormaa ja siellä rupeaa olemaan sitten lumilaitetta päässä, että siellä on serkoa. Joo, tämä on ollut meillä jo perinne, että Lepaalla täytyy nostaa aurat hyllystä esiin. Ja tässä on auroissa löytyy meillä paljon vielä muita vaihtoehtoja, mutta tässä on nyt kaksi tällaista hyvää vaihtoehtoa eri tarpeisiin. Serkon zoomiauraa ja tästä vähän kevyempää SE:n nivelauraa. Nyt kun ollaan täällä viherrakennuspuolella, niin vihreät asiathan on yleisestikin aika vahvasti tapetilla, niin tuossa selän takana meillähän on niin kuin teidän, olettaisi, että tämän messuviikonlopun kirsikka kakun päällä, eli käsittääkseni juuri Suomeen saapunut ensimmäinen sähköinen Kubota. Joo. Tähän on, kokoluokkaan. Kyllä, tähän nimenomaiseen kokoluokkaan on nyt saatu tänne sekä tämä kuormaaja että sitten tuolla yksi noista pikkukaivureista. Ja tämä on mielenkiintoinen uutuus sillai, tekniikkansa puolesta, ominaisuuksien, varustelumahdollisuuksien. Tämä on tehokas laite. Tekee mieli heittää väite, että tämä pesee kyllä sen dieselversion työtehossa. Joo, ja sitten kaikki niin kuin voima tulee heti käyttöön. Että kyllä. Se ei paljon mieti silloin, kun kaasua painetaan. Kyllä. Mikä on sitten tässä, jos mennään tähän sähkökoneluokkaan, niin mikä on esimerkiksi tämän Kubotan vahvuudet, jos verrataan vastaavan koko luokan muiden sähkökoneisiin? Mikä niin sä näkisit, olisi myynnillinen porkkana siellä? Joo, siellä on tietysti erilaisia ratkaisuja. Täällä on täyssähköinen voimansiirto, mikä on hyvin hyötysuhteen hyvä ja se on myös tehokas ja miellyttävä käyttää. Se on ilman muuta, siellä on energian talteenotot ja kaikki järjestetty. Latausvaihtoehtoja on eri tarpeisiin sopivia, akkuvaihtoehtoja löytyy 3 eri kokoa. Ja sitten tämä keulanpään varustus, niin tässä ei tarvitse mitään antaa periksi diesel. Et tänne saadaan propohydrauliikkaa ja kaikkea auroille. Ja niin siellä on liittimet tuttuun tapaan. Kyllä, tuttuun tapaan. Ja kilpailukykyinen hintahan näissä pitää tietenkin. Sitten pitää aina se kysymys. Sähkövehkeistä kysytään, niin kuinka paljon sillä sitten pystyy tekemään töitä? Onko siinä mitään niin kuin arviota? Siitä on sellainen, ei ole ihan arviokaan, vaan on sillä lailla mittailtu, että kevyemmässä työssä mennään päivä yhdellä latauksella tällä isommalla akulla ja sitten jossain raskaammassa työssä voi tarvitse sen välilatauksen päivällä.
mikä parhaimmillaan tapahtuu 1,5 tunnissa pikalatuilla. Tässä oli tosiaan pyöräkuormaajat, minikaiverit, mutta onhan teillä toi teidän linkkuveitsikin täällä. Me viimeksi oltiin Kärsämäellä, niin se oli menossa jo asiakkaalle sekone sieltä, niin nyt päästään Hudikkia vähän ihailemaan lähempään. Niin tämä on todellinen monitoimikone. Joo, tässä on ihan uusi 1370 City-varusteilla. Tämä tuotiin tähän tuosta Pirkkalan toimipisteeltä ja tämä on monitoimikone. Mikäs noi City-varuste sitten on, niin kuin mitä se käytännössä tarkoittaa? Se viittaa Hudikin 3 segmenttiin, tällaiseen pääsegmenttiin. Eli näillä on tämä City-varustelu viittaa kunnossapidon kunnallistekniikan, tällaiseen kaupunkiympäristön ja rakennetun ympäristön töihin. Sitten ne muut on kaapelivarustus, mikä on sähkölinja varusteltu henkilökorinostimilla ja niin edelleen. Sitten on vielä ratavarustelu kolmantena. Ja tämä on koneena sellainen, että näille löytyy kyllä oma käyttäjäkunta ja kyllä tämä varmaan se monipuolisuus houkuttaa. Monipuolisuus ja laatu varmasti. Laatu. Tietenkin monipuolisuus yhdistettynä siihen myöskin ympärivuotiseen käyttömahdollisuuteen. Että kun tämä menee sieltä kesän työmailta sitten sinne talven aurauksiin ja polanteen poistoihin ja niin edelleen, niin se on se juttu. Täällä pystyy kaikki. Tätä ei hallissa tarvitse seisottaa. Ei, ja se on sama kone, sama käyttäjä pystyy ympäri vuoden tehokkaasti. Hei, me kiitetään Mikko kattavasta esittelystä ja toivotetaan teille hyvää lepaamessuja ja me nähdään varmaan taas seuraavilla messuilla tästä eteenpäin. No niin. Kiitoksia. Kiitoksia, kiitos käynnistä. Ja kun puhutaan kiinteistöhuolto- ja viherrakennuskoneita, niin totta kai Vihuri Tekninen Kauppa tarjoaa sinne kaikki mahdolliset vehkeet. Ja mikä sen kovempi juttu kuin kotimainen Ville? No se. Villehän on hieno vehje kaiken puolin kotimaassa tehty ja yli 40 vuotta tehty näitä koneita ihan suomalaisiin tarpeisiin, kiinteistöhuoltoon ja kunnalliseen huoltoon ja viherrakentamiseen ja kaikkeen. Tämä soveltuu oikein hyvin kokonsa ja tehonsa puolesta. Että siinä meillä nyt on laaja repertuari näitä meidän koneita, mitä meillä on nyt Loimaalla tehty. Ja tässä nyt on uusin Delta-mallisto on tällä hetkellä esillä. Ja siitä puuttuu isoin malli 875, mutta se on pykälää isompi kuin tämä 675. Ja nämä koneet on varusteltu tänne nyt tämmöisellä niin sanotulla kesävarustuksella. Eli tässäkin on tämmöinen humuksen leikkuri, millä voi tienvarsia leikata. Ja se leikkurihan siirtyy oman leveytösen verran sivulle, eli sillä voi leikata sitten ojan vartta taikka sitten vaikka puskia taikka pensaita nostamalla toi terän suoraan pystyyn ja ajamalla sillain niin kuin tien reunoja auki. Siinä on multisafer toi terä, joka ei heitä mitään, että se on semmoinen hyvin hiljainen ja turvallinen käyttää ja hinta-laatusuhde on erittäin hyvä tossa, että ei ole kallis kesätyölaite. Ja toimiva. Ja Villethän on just, kun se monikäyttöisyys on se juttu, niin niillä painetaan ympäri vuoden. Joo, sehän on Villessä se vahvuus, että se toimii niin kesällä kuin talvella. Talvellahan se on ihan huippuluokan laite siihen hommaan. Tässä tämä kone on varustettu tämmöisellä vähän tiapaketilla, eli siinä on takana takaterä tappiterillä ja säätörenkailla, eli sillä pystyy muokkaamaan tienvarsia ja sitten edessä on pitkähuulinen kauha, millä pystyy sen taas painamaan niin sanotusti materiaalin takaisin kiinni ja tarvittaessa tasoittaa lisää, mutta tämä on tehokas paketti ja sitä pystyy nykyisellä Villellä niin tuolta joystick-ohjaimesta ohjaan ihan täysin kuormaajaa, eli muuttamalla vaan asetuksia niin, että joystick toimii taakse se, millä normaalisti kuormaajaa ohjataan. Ja sittenhän meillä on tässä 475, tämä on vähän tämmöiseen niin sanottu, tämä on myydyin malli Villeistä ja tässä nyt on sitten vamman lautashiekotin, millä on saatu vähän lisää litroja koneeseen hiekotukseen, eli isompia alueita pystytään hiekottamaan kerralla ja sitten pystytään sisältä säätämään sitä hiekotusleveyttä samalla. Ja se on niin kuin tätä päivää. Toki Villen oma hiekotin on ihan loistava kanssa. Mutta noissa hiekottimissa, ja tämä Ville on niinku tyyliltään ja muotoilultaan sellainen, että esimerkiksi nuo hiekottimet menee tosi kätevästi tuonne taakse päälle, niin koneen tasapaino säilyy, se ei kippaa mihin. Joo, se suuntaan. On aina akselin päällä se hiekan paino, ja se on niinku hyvä ajaa kaikesta huolimatta, vaikka siinä on työlaitteet. Sitten tässä on nyt tämä meidän
niin kuin sanotaanko, uusi todella niin kuin tarpeeseen tuleva Zoom-aura, missä on kääntyvät läpät päissä. Ja tämä on tuon Vamma Productionin tekemä aura, ja sehän on yhteistyössä kehitelty sitten Ville Mäsinsin kanssa. Eli tässä on Zoom, kääntyvät läpät päissä, ja tässä on niitä ominaisuuksia, mitä niin kuin on oikeasti kaivattu, että sillain niin kuin mun mielestä jo tänään kaksi myynyt näitä. Vastaatteko te kuinka, tai sanotaan, että onko se tullut tämä idea ja kehitys sieltä niin kuin asiakaspalautteen kautta? Se on tullut sieltä kautta, koska näitä tämmöisiä niin sanottuja läpällisiä zoomikauhoja ei ole ollut. Ja tässä tulee monta etua, tulee lisää leveyttä, tulee myös purkumahdollisuutta sille lumelle vähän paremmin. Ja sillä lailla, että ja ihan perus verkkoterä käy, eli ei tarvitse enää niin sanotusti toimittajalta ostaa, että hän käy toi niin sanottu IKH-laatukin verkkoihin, että se on helppo niin kun pitää yllä tämä aura. Ja siinä on hyvät kellut, laukaisut ja kaikki. Että älyttömän hyvä. Nyt ollaan täällä aurinkopaistissa, mutta eikö nyt ole, niin kuin sanotaan, että rupeaa olemaan jo viimeisiä aikoja ostaa talvenkoneet? No joo, siis nyt meillä on vielä varastossa, me tuossa keväällä tehtiin varastoon, niin meillä on 400 ja joku 600 on siellä varastossa, mutta kyllä kaupankäynti näyttää siltä, että lisää täytyy tilata, tietysti mikä kuuluu tähän kaupankäyntiin, mutta niin kuin ihan hyvät merkit on ollut ilmassa. Että ja se on hienoa, kun suomalainen kone, niin se lisää suomalaista työtä. No se oli just sanomassa, että kyllä suomalainen suomalaista arvostaa. Että ja onhan se niin kuin niin hyvä kone toi Ville, että siihen on, niin kuin, siihen on vaikea kenenkään sanoa mitään muuta. Niin, kun se on tehty Suomeen ja suomalaisiin töihin, tähän kiinteistöhuoltoon ja näihin, niin se on suunniteltu siihen. Se on just näin. Sitten meillä on tässä lehtiimurilla 300 Ville. Siinä on toi erittäin toimiva imukärki tuossa, missä on mikä sitten imun kautta tuolla takana on pönttö, mihinkä imetään tavaraa, niin täällä lähtee lehdet ja aika paljon roskiakin lähtee, menee tänne. Ja tämän saa myös puhaltimeksi. Eli tämä saa niin kuin toistepäin toimiin, eli voi puhaltaa, käännetään vaan moottorisysteemit tästä. Ja tämä on myös tämmöinen kippaava säiliö täällä takana, joka tekee siitä ihan tasapainoisen ja hyvän vehkeen kaikin puolin toimia. Kyllä täytyy sanoa, että lisälaitteet on aika laaja valikoima ja just sellaista niin kuin tarpeeseen tehtyä. Kyllä, kyllä. Sitten on 300 Ville ja siinä on myös tuommoinen safety mooferi päässä leikkurina ja takana hiekotin. Ja sitten täällä on meidän uutuusmalli, on täällä 275, tosi väkevä laite, 50 kilowattinen moottori ja matala painopiste ja erittäin tehokas kone koko luokassaan, että se on etunostolaitteella, että siinä ei ole niin sanottua kuormaajaa ollenkaan, mutta kompakti vehje, kaupunkikäyttö ja muu. Se on kiinteistöpalvelu Nurmelan kone, niin kuinka tämä, kun nämä on maalattu, niin saako teitä suoraan vai tuleeko asiakkaan toimesta? Me saat Villen ihan siihen väriin periaatteessa, kun haluat. Että nämä on nämä kaikki muoviosat on vaihdettavissa värit, että jos sä haluat tämän sitten keltaiseksi, niin ei tarvitse koko konetta maalata, että tilataan siihen vain uuden väliset muovit ja se on siinä. Ja muotokielihän on hieno ja meillähän on tässä itse asiassa Antti Mena Karata. Antti on tässä kaiken muotoilun takana ollut, että se on tämmöinen visuaalinen fiksu kaveri, joka niin kuin näkee nämä asiat sillä lailla, niin kuin tänä päivänä pitää. Että morjes Antti. Morjesta, morjesta. Elikkä sä oot tämän niin kuin visuaalisuuden taustalla. Joo, mä oon Ville Mäsin Soyn tuotepäällikkö. Teen myöskin muotoilija taustalta, niin myöskin näiden konetten visuaalisuuden osalta tekemisissä koneiden kanssa, mutta tuotekehityksessä meillä on semmoinen pieni, mutta pippurinen, tai no ei nyt ihan hirveän pienikään, on toistakymmentä porukkaa siinä tekemässä tuotekehitystä meillä pitkältikin, siinä tehdään näitä koneiden tuotekehitystä. Ja tämä on nyt sitten se meidän viimeisin kone, joka ensin esiteltiin tuossa viime vuoden puolella Ruotsissa. Ja tämä on varmasti sinne markkinoita vielä niin kuin enemmän kone, eikö? Kyllä jo, sanotaanko, että niin kuin Ruotsissa tämän tyyppinen kone on hyvin suosittu. Ja se, sitä kautta se niin kuin haluttiin siellä sitten ensin esitellä myöskin, että siellä on ne isot porukat ja isot asiakaskunnat. Mutta myöskin toki odotetaan, no niin kuin tässä nyt näkyy, että Nurmelalla Suomessa toimitetaan ensimmäinen 275. Ja toivottavasti
moni muukin kokee, että kyllähän meillä näitä 200-sarjan koneita on Suomessa jonkin verran ennestäänkin. Ja niitä löytyy ympäri maailmaa ihan Niagaran putouksilla asti. Että Ja sullahan on nyt se tieto näistä suunnitteluhommista, niin kyllä. Tää on nyt uusin, niin sä voit vähän paljastaa, että onko mitään uutta tulossa. Aina varmaan jotain on pöydällä, mitä piirellä. Kyllä joo, me kyllä sitten järjestetään lanseeraustilauksia ja tilaisuuksia sen mukaan mitä on. Ja tää on nyt viimeisin juttu ja täälläkin myöskin Lepaalla uutuutena. Joo. Ja aina mennään asiakas edellä. Kyllä, ilman muuta. Tässä tänään on jo monta hyvää asiakaskohtaamista ja palautetta, kun ollaan herkällä korvalla, että koneet kehittyy aina ja nimenomaan sen asiakkaiden tarpeet. Niin ja käytön kautta ne tulee ne muutostarpeet ja ideat, että mikä voisi parantaa, niin aivan kuuntelette niitä ja kotimaisena valmistajana pystytte reagoimaan. Kyllä, juurikin näin. Täällä on tuttuja miehiä Pohjanmaalta. Kiinni-Jussi Nurmela vetää siinä teippiä ihan uuteen pilleen, niin tällainen teille nyt uutena koneena. No tällainen tulee, että meillä ei yhtään 200 ennemmin vielä ollut, että kaikkia muita numeroita jo on. Se tuo Helsingin ydinkeskusta, niin se vaatii tällaista pientä näppärää, että mahtuu kaikki ahtaisiin väleihin. Niin nyt sitten kun saatiin tällainen, tai oikeastaan vihuri sai, Ville sai tehtyä tällaisen uuden pienen näppärän, niin me haluttiin heti olla mukana. Totta kai, niin suunnannäyttäjä. Nämä on varmaan ihan ensimmäisiä, voi onko jopa ensimmäisiä? No tämä on aivan ensimmäinen, joo. Se oli vähän niin kuin, että jos vaan ensimmäisenä päästään tilaamaan ja saamaan, niin ehdottomasti otetaan. Ja sanotaan, että niin uusi tuote, että tätä kerennyt ennen messuja edes teippailla. Eli tämä menee Helsingin keskustaan teille? Tämä menee Helsingin ydinkeskustaan, joo. Asuin kiinteistö aika pitkälle sinne. Ja niin kuin Pohjanmaalla sanotaan, niin kyllä tämä komia on. Tämä on joo. Meillä on kaikki koneet, ollaan otettu se linja, että kaikki koneet on mustia ja sitä yritetään pitää kiinni, että ne ainakin erottaa. Selvä. Kiitoksia paljon haastattelusta ja onnea uudesta koneesta. Kiitos, kiitos. Nyt kun tässä nelipyöriä näkyy olevan, niin hypätään tässä välissä Helsingin Konella ja Scanialle. Ja siellä ollaan käynnistelemässä rekkaspottaustapahtumaa, niin käydään kuuntelemassa vähän ennakkotunnelmia sieltä. Näin siirryttiin Lepaalta tänne Helsingin Konalaan. Ja mitäs Dani, täällä alkaa olemaan rakenteet valmiina? No en tiedä, ei ihan valmiina vielä, mutta aloitettu on ainakin ja hyvässä mallissa mennään, että huomenna tosiaan Stadin Scania spottaajat tapahtuma ja tänne tulee noin 40 autoa ja kaikki kynnelle kykenevät ja on tervetulleita spottaamaan turvallisessa ympäristössä. Nyt pääsee auton lähelle ja pääsee juttelemaan monien kuljettajien kanssa, niin kyllä tämä on ihan ainutlaatuinen tilaisuus monelle nuorelle päästä näkemään läheltä kuorma-autot ja niiden kuljettajat. Niin tämähän nyt taitaa olla sitä monesko, kolmas kerta vai? Joo, tämä on kolmas kerta ja tämähän on saanut huippusuosion kahtena aikaisena vuonna ja kyllä me noin 1000 kävijää odotetaan huomiselle ja sääkin on luvattu oikein hyväksi. Tässä on jo vähän uudempaa kalustoa näytillä ja niin kuin sanoit tosiaan, niin nyt oikein aidattu ympäristö, niin on turvallista ja vielä poikkeen siihen, kun sanoit, että nuorille autojen kautta, kyllä täällä on ollut vähän varttuneempaakin rekkaspottaa ja liikenteessä. Onhan täällä varttuneempaa, että kyllä tämä on ihan vauvasta vaariin tapahtuma. Kaikki ikäluokat on tervetulleita. Ja tosiaan niin kuin pihalla on auto nähtävissä ja sitten pääsee myöskin tutustumaan korjaamoon, josta hetken päästä lisää. Kysytään vielä semmoinen, että tässä muutamia autoja on, mutta onko jotain oikein kovia tyrkyjä ja palkittuja pelejä huomenna tulossa? No kyllä ainakin Auiselta on tulossa auto ja Viljakaisen uusi kasetti on tulossa ja paljon muutakin, niin sitten tänä vuonna tulee ehkä vielä vähän enemmän tämmöistä vanhaa kalustaa, oldtimeria, klassikkoautoa ja että on hyvinkin erilaista hinausautoa, armeija-autoa, rahtiautoa ja niin edespäin. Ja ensimmäiset nosturiautothan on jo tuossa takana näkyy. Eli jokaisella on vähän jotakin. Sitä otetaan vähän tähän, teillähän perinteisesti on ollut korjaamokin auki tai tutustuttavana. Mitäs meillä siellä on sitten näytillä? No joo, ihmiset pääsee tuonne Scania-korjaamolle kiertämään ja tutustumaan. Ja siellä on nähtävänä kanssa autoja, että on autoja nostettu ylös ja hyttiä kipattu ja sitten moottoreita näytillä ja erillismoottoreita. Ja sitten meillä on tuossa toi Scania-tuotemyynti, missä on erilaista Scania-fanituotetta ja muuta. Ja kummit on täällä mukana ja tuotteiden tuotto lahjoitetaan hyvän tekeväisyyteen.
Mitäs siellä, onko teillä sitten jotkut ajastetut korjaamon kierrosajat vai ihan vaan kun tullaan paikan päälle, niin siitä sitten kaapataan joku sinipaita mukaan ja lähdetään tutustumaan korjaamoon? No meillä on siellä jo avoimet ovet, että sinne pääsee tutustumaan ja me ollaan siellä sitten paikan päällä sitten vastailemassa kysymyksiin ja kertomassa korjaamon toiminnasta. Vai onko enemmänkin huolto, vai eikö nykyään vaan huoleta, ei tarvitse korjaa ollenkaan? Kyllä, niitä korjataan myös. Sitäkin on. Purkaamo täällä ei taida enää ollakaan. No purkaamotoiminta on jo lopetettu. Että. Ja sitten tietysti täytyy ottaa ne kaupallinen aspekti, niin kai täältä saa auto ostaakin matkaa vai mitä? Totta kai tuota myymällä löytyy tuota pullollaan noita emekuorma-autoja, niin siitä voi kannattaa valita suosikki värinsä tai kuljetustarpeensa mukaan sitten tuotteen matkaa. Että sieltä vaan sitten perheen pienimmille, miksei myös vanhemmille sitten myös tuotetta matkaa. Että. No niillähän kaupataan tuosta sitten viisakselista autoa alle, jos ei muu auto. Ehdottomasti. Isompaa paloautoakin löytyy ja jos löytyisi myös sellainen potkumopukin sieltä sitten. Hyvä, ja sitten jos ei ne riitä, niin sitten laitetaan polttomoottorilla. Kyllä, sitten hoitaa Danieli sitten sen kaupan siinä kohtaa. Tosiaan meille löytyy runsaasti pysäköintitilaa, että on helppo tulla autolla tai polkupyörällä, että ei tarvitse miettiä mihin pysäköi auto, että ollaan sekin puoli mietitty tuota loppuun asti. Kävijöitä varten. Kaikki huomenna tänne Scanialle vaan spottailemaan. No ja pihalle tulee koko ajan lisää autoa, niin kuin tosta näkyy, niin klassikkoauto on tulossa erilaista ja tietenkin rahtarit on myöskin sitten täällä paikan päällä esittelemässä omaa toimintaansa. Tervetuloa. Onko rahtarilla onnenpyörä? Kuule, nyt tuli liian vaikea kysymys. Se selvii huomenna, tulkaa katsomaan. Nimenomaan. Hyvä, tehdään niin. Hyvä, kiitos. Yksi Lepaan kovimmista jutuista on Kramer 80852 Arctic Power Plussa ja sen esittelee meille nyt Yllilin Pekka. Morjens Pekka. Terve, terve. Tässä on tosiaan ihan uusinta uutta Serie 2. Joo, tässä on Kramerin 8085 Arctic Power Serie 2, täysin uusi Kramerin pyöräkuormaaja. Jos lähdetään liikkeelle vaikka ohjaamosta, niin se on mennyt kokonaan uusiksi. Tämä on ergonomisesti uudelleen suunniteltu. Edellinenkin oli mukava. Tämä on todella paljon mukavampi. Tänne on laitettu meille... On ilmaistuin. Ratin säädöt on ylös, alas sekä tiltti. Sitten on 7-tuumainen LED-näyttö, josta saadaan myös sieltä säädettyä lisähydrauliikkoon työlaitteiden toiminnat. Sitten on kaikki ohjauspaneelin, mitkä oli ennen tuolla ympäri hyttiä, keskitetysti tuossa konsolissa. Tekee todella paljon mukavamman käyttää koneesta. Ja sitä kautta, jos sä pystyt esimerkiksi ajomoodit muuttamaan, niin tuli 4 kappaletta. Koneeseen on tullut ajomoodeja lisää. On power-ajomoodi, jolloin saadaan normaalisti kaikki tehotulos. Sitten on eco-ajomoodi, joka säästää polttoainetta todella paljon. On road-ajomoodi, joka toimii tiellä ajassa, on erittäin hiljainen ja pudottaa kierrokset sekä on säästeliäs. Sen lisäksi on vielä tällainen, että pystytään esimerkiksi DCD, pystytään säätää ajonopeus ja saadaan silti täys hydrauliikkateho ulos, niin sanottu ryömintämoodisin. Ja lasipinta-alaahan on tullut huomattavasti lisää. Joo, meillä on tullut tähän hyttiin, uuteen hyttiin panoraamaikkuna, joka on selkeästi isompi kuin edellinen. Lisäksi kone on varustettu kuormasta riippumattomalla hydrauliikan jaolla. Ja sitten kun mennään niin tänne koneen etupäähän, lisälaitteet tähän saa kaikenlaisia. Ja niiden vaihtaminen niin työn aikana niin on erittäin helppoa. On. Meillä on vakiovarusteena nykyään kaikissa kraamereissa tulee tehtaalta suoraan Smart Attack-mentti, jolloin lisähydrauliikka tulee tuolta pikakiinnikkeen päästä. Ei tarvitse kytkeä lisähydrauliikkaa käsin päälle ollenkaan. Sen lisäksi meillä on Fasterin liitin, joka helpottaa ihan tämmöinen ryhmäpikaliitin. Ei tarvitse enää irrottaa noita teman liittimiä tuolta, vaan se on todella kevyt ja helppo kiinnittää. Sitten tietysti vielä sähköt. Esimerkiksi Auratessa sun muuta, niin sä pystyt lisälaitteen vaihtamaan hytistä. Kyllä, kyllä. Ainoa mitä joutuu tällaisella auralla, niin joutuu laittaa sähköpistokkeen kiinni, ei muuta. Se ei ole iso homma. Se on kevyt laite. Mitäs muuta uutta tässä on? Tämä tuntuu, että tämä on ammuttu täyteen uutta, niin onko vielä jotain sellaista? No, normaali Arctic Power -varusteet, eli lähtien palapintarenkaista. Meillä on erittäin kattava lisävalovalikoimat näihin. Meillä on vesivebastot näissä. Lämmitetään hydraaliöljy, polttoaine, moottori sekä akkulaturi, kun kytkee päälle. Lisäksi kone varustettuna
niin sanotulla Audi-valolla, joka toimii jarruvalona sekä parkkivalona myös peruutuksessa älyttää. On pimeällä oikein hyvä näköinen. Tämä kone on suunniteltu Suomeen talviolosuhteisiin käyttäjien vaatimusten mukaiseksi, ja niin se sekä heidän toiveesta. Eli tämä on ihan ykköskone tuonne 5 tonnin kokoluokkaan kiinteistöhuoltoon? Ihan Suomen yleisin kone siellä ja selkeästi paras, ja on hintalaatusuhteeltaan erittäin kilpailukykyinen. Ja tällaisenhan saa hankittua soittamalla esimerkiksi sulle? Esimerkiksi mulle saa hommattua kyllä tällaisen, tai monta tällaista. Sekä kone on 40 kulkeva kyllä, että on nopea. Ja tätä konetta voi tulla ihailemaan tänne Lepaalle lauantaina, tai sitten pari viikon päästä Jyväskylän avajaiset. Jyväskylän KH-koneet ja avajaiset. Ja sitten myös Klaukkalassa sekä kaikki meidän toimipisteet ympäri Suomea. Selvä. Kiitoksia paljon. Kiitos. Kun Taneli on käynyt nyt näitä koneita läpi, niin täytyy muistaa, että KH-koneet ja etenkin varustekauppa on näitä lisälaitteiden kauppiassa. Täällähän on tietysti kauppias itsevää. Miika, moi. Morjesta. Sulla on nyt jotain täysin uutta ja tulista tulossa tuonne kiinteistöpuolelle, niin ei mitään. Mitäs meillä on? Joo, eli meillä on kadunpesulaite omalla pesusäiliöllä tullut uutuutena. Ja mikä merkittävintä, niin sivusiirtolaite. Pystytään pesemään seinävierta helposti pelkästään hytistä. Ei tarvii nousta sieltä. Omalla hydrauliikalla toimiva. Painetta tulee reilusti. Ja toimitetaan aina kraamerin mukana. Ja 750 litran takasäiliö. Optiona saattaa olla myös tulevaisuudessa, että saadaan kuution verran eteen, eli lähestulkoon 2 kuutioa saataisiin vettä. Mutta tässä vaiheessa niin 750 litraa vettä ja hyvät paineet pesulaitteeseen helpottaa kadunpesua ihan mielettömästi. Kenes valmistama kampettaa nyt sitten on? Tämä on meidän ja JPT Serkon suunnittelema ja valmistama. Eli siinä on niin sanotusti kotimaista osaamista ja paljon. Ja säkin kun oot ollut jonkun verran tuossa ura-aikana nähnyt näitä erilaisia pesureita ja muita, niin miltä se susta vaikutti? Te olette varmaan vähän kokeillut sitä. Joo, ainakin pihalla mitä saatiin testattua, niin erittäin toimiva. Puhistaa asfaltit ihan mielettömän hyvin. Päästään niin kuin omalla pihallakin, missä meillä paljon liikkuu raskaskalustoja ja koneita, niin poistamaan kaikki mudat, kaikki liat, kaikki öljyläiket. Miten se oleellinen tämmöinen sivusiirto sitten tämmöisessä pesurissa? Ainakin vaikuttaa helpottavan työtä tietysti huomattavasti, mutta löytyykö se kaikista vai onko se ihan niin kuin spesiaalia? Ei, se ei löydy kaikista kadunpesulaitteista, että usein ne on kiinteitä asennuksia, joissa pelkästään kääntö toimii, mutta tässä on enemmän mietitty sitä, että saadaan kanttarireunat siistiksi, saadaan helposti päästyä seinän viereen, ei tarvitse kuskilta muuta kuin vähän silmää ja katsoa vaan, että missä kohtaa kepukka siirtyy, niin tiedetään, että mistä kohtaa pestää. No vielähän ei ole ehkä siinä ihan kadunpesuvaiheessa, mutta tämä oli onko tämä ensisarjan malli ja milloin näitä rupeaa sitten saamaan? Tämä on ensimmäinen laatua ja kun saadaan tuosta testattua ja todettua, että tuote on toimiva, niin näitä rupeaa varmaan kuukauden sisään sitten saamaan heti hyllystä. Sulle ei vielä sitten varmaan tämä niin on testivaiheessa, niin ihan vielä semmoista kiveen haakattua hintaa kombinaatiolle on, mutta olisi mitään arvioita, että missä se voisi olla. Että ainakin näyttää melko tekniset laitteilta, niin ehkä ihan ykköstonneilla ei lähde nyt. Ei välttämättä, että kyllä tuo säiliö ja tämä yhdistelmä vaatii vähän enemmän rahaa siihen, mutta kyllä me pyritään saamaan se mahdollisimman alas se hinta meidän asiakkaille. No se selviää sitten, kun soittelee sulle sitten tähän perään. Niin. Kyllä. Onko sulla mitään muuta kivaa? Täällähän sulla on aina perus kauhaa ja hiekotinta ja sirotinta ja kaikkea mahdollista, mutta teillä on aika laaja osasto, niin onko se mitään muuta, mitä sä haluaisit näyttää meille? Varmaan tuo Edekon puolellakin oli jotain kivaa. Niin. Joo, sieltä ainakin löytyy, mutta kyllähän meillä on aina perus kiinteistöhoidon ykkönen kaupunkialueella, eli Zoomiaura, jossa on kääntö, levitykset erillään. Ja pyritään tällä hetkellä saamaan kaikkiin meidän laitteisiin Fasteri-kiinnitys. Eli uudet koneet toimitetaan kaikki Fasterilla ja meidän työlaitteet löytyy myös näillä. Sen lisäksi meillä on adapterit, eli jos asiakkaalla on vanhoja koneita, missä ei ole kahvaliitintä, niin tämä ei vaadi mitään muuta kuin letkut irti tästä pikaliittimestä ja
sekä vanhanmalliseen Kramerin myös. No se on ihan hyvin ajateltu siinä, että ei, kukaan, niin kuin, ei tule niitä oho-hetkiä, että ei enää nyt sovikaan. Helpottaa jos... työtekoa, eikä tarvitse sitten ruuvata missään vaiheessa. Ja näitähän on sitten kaiken kokoisia koneisiin tässä. Ja... on, löytyy meidän pienemmästä, eli 5035 aina suurimpaa, eli 8180, niin koko skaala. Ja täällähän on sitten hiekotuslaitetta perässä, niin kuin tietysti... asiaan kuuluu, että... Eli tässä on meidän kiinteistöhuollon esikoinen, ensimmäinen malli, missä on niin kokonaisuus, eli takahiekotin ja edessä oleva aura helpottaa pieniä pihoja, pieniä alueita, missä päästään tosi tiiviisti ottamaan. Ja tässä on erillinen nostolaite myös, eli pystytään kasasta ottamaan, ei tarvita siiloja, jos on välttämätöntä. Niin... eli kaikki on helpotettu. Tämä... jännä, kun ollaan tässä kumminkin vähän niin kuin viherrakennuspäivillä, niin kyllä tässä tähän talveen valmistautuminen on täällä aika lailla tapetilla, että niin kuin näkyy. On. Niin sanotaan, että syksy tulee nopeasti, että se aina pettää tuossa kesän jälkeen. Niin ja kevät tulee sitten heti perään ja nyt kun on ollut vähän vuodenajat sellaisia, että ne on voinut olla jopa saman päivän aikana molemmat vuodenajat, niin tämähän sitten nämä äsken mainitut sitten nämä pesulaitteet ja muut, niin tämähän on ihan ajankohtaista. On. Nyt mennään katsomaan sinne edekolle, miten sun siellä on. Kävästä. Tämä KH Konet Groupin tavaroistahan löytyy sitten kaiken merkkisiin kamppeisiin laitetta. Niin se on täällä teidän pihatien toisella puolella sitten lisää. Mitäs meillä täällä? Joo, eli Edekolta löytyy tällä hetkellä meidän ainoa lumilinko, joka on Pronari OV 2.1 omalla hydrauliikalla toimiva, ei ole kardaanivetoinen. Ja sanotaan, että messutarjouksena tällä viikolla niin 11 900. Oho, kova. Se on aika kova. Se on kova. Kuitenkin ottaa huomioon, että tähän ei tarvitse tosiaan mitään mekaanista yhteyttä tonne. Eli tämä käy ihan hydrauliikkavedolla, niin sehän on positiivinen asia. Lumilinkoja tietysti tuossa PK-seudulla vähemmän käytetään, mutta ei tarvitse kauas ajaa, niin rupeaa jo kampa kiinnostaa. Ei, ja kyllä se on yllättävän paljon kysytty, että varsinkin pienempään koneeseen, missä yleensä on sitten haasteena se, että hydrauliikan tuotto ei välttämättä riitä. Mutta tämäkin VL70, niin se jaksaa ihan hyvin pyörittää tuon. Minkäs kokoinen kone tässä nyt tarvii olla? Tässä on tämä tosiaan vakkeri, tämä 70, mutta siellä sitten, onko se tätä luokkaa nyt mennään siellä Kramerilla, löytyy tietysti vastaavaa sitten. Sanotaan, että 8-14 tonnin pyöräkuormoja. Jaksaa sitten pyörittää tuommoista ja etenkin siirtää. Niin. Kyllä. Ja sitten kun sulla on täällä kampetta, niin tietysti näihinkin olet tätä zoom-auraa näihinkin ja täällä on kaikenlaista kampetta. Joo, ja U-aura löytyy myös meidän valikoimasta. Että tässä on yleisin malli eli 2.1-3.6 metriä. Ja se on täysin 180 astetta kääntyvillä siivillä. Eli pääsee eteenpäin, taaksepäin. Tietysti auran suunta pitäisi pääsääntöisesti olla eteenpäin, mutta on niitä pieniä paikkoja, ahtaita paikkoja, seinänvieruksia, niin näillä pääsee aika näppärästi niihin. Eli täällä on sitten myös vähän niin kuin tähän viherrakentamiseenkin liittyvää kampetta. Niin. Joo, suoraan Saksasta ruohonleikkuri. Ja on ollut yleinen meidän vakkereissa, varsinkin Euroopassa, tuotu just Suomeen. Ja sitten kun ollaan tietysti talveen varautumassa, niin täällähän on sitten pilkkimiehillekin löytyy tosiaan niin moottorikairaa oikein niin kuin kunnon kokosta. On. Ja me huomataan tällä hetkellä markkinassa, että koko ajan yleistyy pyöräkuorma ja se varsinkin paalurakentaminen, aidanteko, niin ihan mieletön pyöräkuorma ja etu. Eli ei tarvitse välttämättä edes sitä kaivikonetta siihen. Ja tässä on tästä Löwe Amerikan rautaa niin sanotusti. On, laatutuote. No niin. Siinä saatiin jonkunlainen käsitys tästä. Ja sullahan tietysti kaikki kauhat ja muut laitteet sitten siellä varustekaupan puolella niin löytyy. Ja ilmeisesti kattelin tuossa vähän sosiaalista mediaa, niin on uutta tullut kuormaa pihaan. Joo, saatiin justiinsa 45 kappaletta Terästö ja Salmisen kauhoja. Sieltä löytyy S60, S70 pääsääntöisesti. Ja tosiaan tarjouksena tällä hetkellä niin S60 650 litrainen huulikuokka, 2400 € alvi nolla. Ja se on halpa. Ei muuta kuin sitten varustekauppa. Miika yhteyksiin. Ei muuta kuin soitolle. Ja totta kai KH Konet Groupin yksi tärkeä osa on myös Edeco Tools ja KH Tekninen kauppa, joka vastaa sitten Kobelco-myynnistä. Ja täällä on Jyväskylä myyjä. Auriston Tero. Morjes Tero. Morjesta. Mitäs sä touhaa? Kauppaa varmaankin. Kauppaa. Tässä yritetään värkätä jo pikkasen. Että
Menikö kiinni? Messuillakin saa kauppaa tehtyä. Hei, me ollaan nyt täällä Lepaalla, mutta tärkeä juttu, kahden viikon päästä tästä, niin Metkoviikolla Jyväskylässä tapahtuu, teille aukeaa ihan uudet toimipisteet. Joo, meille tulee sinne viimeisen päälle hyvät tilat. Ja tosiaan kaikki yhtiöt siinä sitten samoissa tiloissa tullaan myymään sitten kaikkia merkkejä siellä. Ja puitteet on hienot, tervetuloa käymään. Eli just kun puhutaan KH-koneet Groupista, niin siellä on Edeco Tools, siellä on C-Rentti, siellä on KH Tekninen kauppa ja KH-koneet. Kyllä, juuri näin. Eli sieltä löytyy varmasti kaikki ratkaisut sitten maanrakennus- ja kiinteistöhuoltohommiin. Kyllä, kyllä, nimenomaan. Se sijaitsee aika hyvien liikenneyhteyksien varrella ja sitten se on sellainen raskaan kaluston ja konekaupan keskittymä rupeaa olemaan, että se on sitä uutta aluetta, eikö? Kyllä, kyllä, juuri näin, että siihen on helppo tulla ja tosiaan nyt ne tilat on viimeisen päällä, niin huollot muut pelaa mainiosti. Ja osoite oli Huletie 2? Huletie 2 Bertta. Ja siihen Metkoviikolla, eli torstaista lauantaihin, niin teillä on siellä tapahtumaa, koneita, koeajokenttää? Koeajokenttää, koneita, on ruokaa, hyvää ruokaa ja toivottavasti paljon ihmisiä. Silloin kuulemma sika vartassa. Kyllä, siellä possua tarjoillaan joka päivä. Selvä, me tullaan sinne. Hienoa, kiitoksia. Kiitoksia. Yes, kiva. Kiitos. Ja nyt puhutaan rahasta. Meillähän tuli tuttuja, eli Mäihäniemen Janne Aarirahoituksesta, morjens. Morjesta vaan. Ei, sä oot reilu puoli vuotta ollut nyt Aarirahoituksen leivissä, niin mitenkään hommat lähtenyt liikkeelle? Ihan hyvin, kiitos. Ei mitään, nyt on niin kuin päästy vauhtiin niin sanotusti. Ja hommaa piisaa ja ei ole moitetta. Sä kierrät aktiivisesti ympäri Suomea ja erittäin tuttu näky täällä messuilla edelleen myös aikaisemmasta duunista ja nyt, niin sulla on varmaan aika vahvat verkostot valmiina. No kyllähän niitä tuttuja aina on täällä ja täytyyhän se jalkautua, kun on tapahtumia. Niin viime viikonloppuna oltiin Power Truckissa ja nyt täällä vähän kiertelemässä ja sitten kuun lopussa mennään tuonne Metkoille. Siellä ollaan 3 päivää sitten. Kuinka rahoituspuoli tällä hetkellä, niin saako paljon tehdä rahoitustarjouksia? Kyllä niitä saa tehdä, että ihan on hyvin tavaraa liikenteessä ja menee myös rahaa kaupaksi. Mikä Aarin vahvuudet on siinä, kun lähdetään rahoitusta hakemaan? Varmasti se henkilökohtainen palvelu on se ykkösjuttu. No se tietysti on ykkösjuttu siinä, mutta sitten joustava palvelu, että meidät saa kiinni myös sitten niin kuin virka-ajan ulkopuolella silloin, kun sillä urakoitsijalla on aikaa sitten jutella niistä asioista. Ja aina kun ollaan jotain ostamassa, niin ainahan on kaikilla kiire. Niin te, just tämä reagointi on varmaan se, että ei ihan katsota kelloa, että ei, koska ollaan liikkeessä. Joo, ei. Että mahdollisimman nopeasti vaan yritetään saada se rahoituspäätös sitten ja asiakkaalle tarjous, että saadaan koneet töihin ja näin. Mutta me päästään sut tekemään lisää kauppaa ja myymään rahaa niin sanotusti ja me nähdään viimeistään seuraavan kerran Metkossa. Kyllä, kiitoksia vaan. Kiitos. Ja sitten konepuolelta mennään vähäksi aikaa tänne viherrakentamisen puolelle ja oikeastaan rakennetaan nyt tällä kertaa vähän kasvihuoneita. Ollaan täällä Fennostiili-osastolla ja täällä meillä on Jaami Kivelet paikalla. Ja nyt ei puhuta näistä Fennostiilin raskaan kaluston tuotteista niinkään, vaan mennään tänne putkipuolelle, joka tuntuu olevan teidän ykköstuote oikeasti. Tämä on tänne messuille, niin tämä on meidän hittituote ja tämä on Lepaan messut, on tärkeät messut meille, että meillä on täällä paljon asiakaskuntaa niin kuin puutarhoissa, kasvihuoneissa ja muissa viheralan toimijoissa. Että nämä meidän putket on erinomainen vaihtoehto juuri heidän käyttötarpeisiinsa. Että näitä menee lämmitysputkiksi ja kasvihuoneiden rakenneputkiksi ja eri tunneleiden rakentamiseen. Että siinä koitetaan olla vahvasti mukana auttamassa viljelijöitä. Ja tuossa taustalla näkyvässä kuvassa on vähän niin kuin aitaakin rakennettu, niin varmaan sopii sinnekin. Kyllä, kyllä. Eli meillähän on se, että me valmistetaan itse teräsputkeja ja pääsääntöisesti ne on näitä pinnotettuja putkia sitten, mitä menee ja joka on niin kuin, jos korroosion kestoa haetaan, niin on erinomainen vaihtoehto ja tässä näkyy nyt esimerkkinä tuotteita, mitä me pystytään jatkojalostamaan ja meillä on tosiaan putkilaaser tuolla parkanossa, millä sitten saadaan tehtyä erinomaisia aukotuksia ja viisteitä ja siinä niin kuin mielikuvitus on rajana ja Tässähän nyt on esimerkkinä varmaan tuohon tekniikalla toteutettua reikää. Niin. Kyllä, kyllä. Ja meiltä onnistuu sitten myöskin kaikki taivutukset ja erilaiset päiden muokkaukset ja tämmöiset. Että hyvin laaja valikoimaan erilaisia palveluita sitten myöskin.
Ja kun olette putkivalmistaja, niin sitten teräslaaduthan aina on semmoinen ratkaisu, että varmaan tietenkin teidän kanssa sitten ollaan yhteydessä, mikä mahtaisi sopia parhaiten. Ja tässäkin on mielenkiintoinen putkiratkaisu. Kyllä, kyllä. Se, että tietenkin meillä on aika laaja valikoima eri pinnoitteita ensinnäkin. Ja sitten eri teräslaatuja myöskin, että meillä on ihan tuolta rakenneteräksistä tuonne vähän muokattavampiin pehmeisiin teräksiin, että niissä sitten tietenkin katsotaan vähän oikea ratkaisu tietenkin käyttökohteen mukaan, että mikä teräslaatu ja mikä pinnoite sopii mihinkäkin, että niissä on eroavaisuuksia. Ja putkilaasista varmaan sitten saa niin kuin määrän mittaan pätkittynä, ettei tarvitse jostain niin sanotusti rekkakuormaa pitkää putkeen. Kyllä, kyllä. Että meillä linjalta tulee niin maksimissaan 10 metristä putkea ja sitten meillä on eri sahauslinjastoja, pari sahauslinjaa siinä ja putkilaase sitten tietenkin myöskin siinä. Ja parkanosta tärähtää. Tuossa näytti olevan tuossa rekan vieressä sitten tämmöinen jonkun kokoisen kasvihuoneen niin kuin voisi sanoa kattotuoli oikein. Niin no juu, tämä on semmoinen oikeastaan semmoinen rakenne mitä noin tuonne kasvatustunneleihin toimitetaan. Että tämä on ihan täysin meidän käsialaa ja kokonaan tehty tuolla parkanossa, että tosiaan valmistettu se putki ihan alusta alkaa ja muokkailtu ja koko on pantu. Niin tämä on semmoinen meidän tekemistä niin sanotusti. Onko tämä joku tämmöinen standardimallisto vai onnistuuko, jos sitten tulee isäntä tai emäntä tuolta, niin mittaa paperin kanssa, että tämmöinen pitäisi saada, niin vai pitääkö sitten saada vähän niin kuin isompi halli ennen kuin ruvetaan tekemään? Kyllä, totta kai niin kuin koitetaan olla aina eri projekteissa mukana ja meillä on suunnitteluosasto sitten, minkä kanssa ja tietenkin asiakkaan kanssa yhteistyössä sitten katsotaan vähän asiakkaalle semmoinen sopiva ratkaisu ja se, että kyllä meillä tietenkin sitä määrää siinä hyvä on olla, kun me ollaan putken valmistaja, mutta on sitten myös tiettyjä kokoja, mitä varastoidaan. Niin just näin. Ei ongelmaa siinä, että ilman muuta kannattaa olla yhteyksissä, jos tämmöisiä tarpeita tulee. Ja kun putkesta puhutaan, niin valmistajia on varmaan maailmassa aika paljon ja kilpailu on kovaa, niin miksi valita Fennostiili ja parkanolainen rauta? No kyllä, sanotaanko näin, että ensinnäkin se kotimaisuus on monelle tärkeä ja tietenkin se on yksi semmoinen valttikortti siinä, mutta kyllä me ollaan semmoinen luotettava toimija, että jos me jotakin luvataan, niin kyllä se yleensä pitää, että toimitusajoista pidetään kiinni ja sitten mitä on sovittu, niin näin se on kaikille parasta, niin ei tule sitten semmoisia ylimääräisiä säätöjä siinä. Ja kun tuossa on tuo teidän näyttävä Volvo vieressä, niin joo, te olette raskaan kaluston kampeet siirtäneet tuonne verkkokauppaan, niin milloin aletaan näkemään sitten tätä putkipuolen tavaraa siellä verkkokaupassa? Onko siitä mitään vihiä? No joo, kyllä tarkoitus oli tämän vuoden puolella saattaa myös nämä eri putkituotteet ja meidän valikoimaa sinne kaikkien saataville myöskin sinne verkkokauppaan. Että sitä kautta sitten katsotaan, kun saadaan se sitä pystyyn, niin ilman muuta sinne kliksauttelee ja katselee, että mitä meillä on kaikkea tarjolla siellä. Ja yhteystiedot tietysti löytyy sitä ennen tästä vielä nettisivuilta. Ja, kyllä. Ja te olette nähnyt tässä jo tänä vuonna aika monessa tapahtumassa, niin nyt ollaan Lepaalla, mutta mihin sitten ensi viikolla on varmaan erilainen tapahtuma, mihin silloin? No joo, kyllä tarkoitus olisi maanantaina heti karavaani startata tuonne Ruotsiin Elmia Lastbiiliin, että siellä sitten kuljetusalan tapahtumassa mukana sitten myöskin näiden meidän putkituotteiden kanssa. Että ja siellä sitten suomalaista vientiä päästään niin kuin kunnolla viemään eteenpäin ja siitä pitäisi antaa jo kaikenlaiset siniset liput ja muut avaintuotteen merkit mukaan. Niin siellä koitetaan sitten kovasti kauppaa vääntää taas tuonne Pohjoismaihin ja muuallekin, että ilman muuta näin. Ja sitten pari viikon päästä on Metkootte sitten siellä osastolla vai niin sanotusti asiakashankinnassa? No joo, tänä vuonna ei mennä sinne osastolla, mutta ollaan kyllä edustuspaikan päällä silloin perjantaina ainakin tarkoitus olla, että et siellä sitten nähdään mahdollisesti. No niin, ei mitään tsemppiä messuille ja Ruotsiin ja toivotaan, että saadaan putkea vietyä Ruotsiin ja muualle Eurooppaan. Kiitos kyllä. Sulle Jami. Kiitoksia. Siinä oli Fennostiili, siinä kuultiin putkiasiaa. Nyt mennään katsomaan tänne JP Jaskaria tänne Serkolle. Morjes. Morjes, morjes. No, tässä ollaan lähdetty taas Lepaalle niin kuin aina, niin no joo, tutuilla paikalla. Ei tämä syksy ja sesonki oikein ala ilman Lepaata, että ne täytyy niin tulla. Se on niin semmoinen juttu, että alkaa olemaan niin totuttu tapa. Milläs kiiloilla sitten lähdetään tähän sesonkiin? No ensin hoidellaan tietysti nämä lehdet alta pois ja siihen meillä on näitä lehtiimureita ja puhaltimia. Tässä polttomoottoriversiona ja sitten tästä löytyy hydraulikäyttöinen versio myös.
Tätähän esiteltiin viime vuonna uutuutena. Kyllä, joo, kyllä. Ja tää on murskaava, eli tällä menee kyllä paljon lehtimassaa tämmöiseen pieneenkin kärryyn, niin mahtuu todella runsaasti. Onko teidän asiakkaat keksyneet muuta käyttöä kuin lehtien? Tässähän varmaan... No kyllä, täällä kaiken näköisiä vinttejä ja välipohjia on tyhjennelty. Ja nyt ihan viimeisimpänä tiedän, että sillä on kantojyrsijät, niin sitä kantojyrsitä jätettä on täällä kerätty talteen. Tulikin tuosta, kun vinti sanoi, niin kuinka pitkä putki tässä on mahdollisuus laittaa, että imuteho riittää? No sanotaan, että kyllä siihen putkeen mittaa voi laittaa, että ei se, niin, sinänsä niin. Se pituus ei tule ensimmäiseksi ongelmaksi, enemmänkin se käsiteltävyys, niin. Että se pysyy suorana. Mutta tässä on 10 metriä on meillä näissä vakiotoimituksissa, mutta kyllä mä tiedän, että niitä tuplate vielä jatkettu on pituudeltaan. Tuossa kun katsellut, niin heti keksin tosiaan se vintti, niin siihen kyllä, siinä varmasti löytyy käyttöä. Kyllä. Ja pikkasen kätevämpi siirtää kuin sellainen kuorma-auto imu yksikkö. Kyllä, se pitää paikkansa. No sitten tietysti joo, kun saadaan lehdet pois, niin sieltä tulee varmaan talvi. Ja sitten meillä on talvea silmällä pitää, niin jos vaikka aloitetaan tästä, niin on kaala-auraa. Meiltä on monta vuotta kysytty, että se haluttaisiin. Sen lisäksi, että se on edessä traktorissa, niin se haluttaisiin myös traktorin taakse. Ja nyt on tehty sitten tämmöinen, me puhutaan takavetolaitteesta, eli tämä saadaan traktorin 3-pistekiinnikkeeseen ja sitten maataloustraktorilla vedettyä. Ja koko luokissa ei skaalan puolella ole mitään uutta tapahtunut, että sieltä on kaikki vanhat koko luokat löytyy, mutta tästähän löytyy tosi isoja auroja, että suurin meillä leviää sinne 6 metriin saakka, okay. Että sillä liikuttelee lunta kyllä todella tehokkaasti. No mä katson, että tämä rakenne on aika järeä kaikin puolen levytettä, sitten se ei niinku, et kestää se. Ja onhan ne traktorissa voimaa tänä päivänä. Se on niissä, joo, ei se jää enää siitä kiinni, että kyllä ne jaksaa repiä perässä. Ja sitten jos aurauutuksista muuta, niin U-aurasta meillä on tullut kokonaan uusi malli. Täällä löytyy 2,5-metrisenä mallina. Eli 2,5 metriä on tässä tämä emäterä ja sitten 850-milliset sivusiivet. Ja tästä löytyy sitten pienempiä malleja myös. Ja tässä on oikeastaan semmoinen suuri uusi juttu. No oikeastaan kaksi isoa juttua. Ensimmäinen on se, että me ollaan päädytty käyttämään U-aurassa tämän saman auran kääntölaitetta, mitä me ollaan käytetty jäti ajaa toppiaurassa, mikä on hyväksi ja kestäväksi todettu. Niin se helpottaa tietysti ennen kaikkea meidän valmistusta omalla tehtaalla, että me pystytään käyttämään samoja komponentteja ainoastaan vaan siipeä vaihtamalla. Mutta sitten noin niin kuin käyttäjänkin näkövinkkelistä, niin U-aurojen iso ongelmahan on ollut aina se, että sivusiipien terät kuluu täältä kärjestä. Niin. Et sillä ajetaan vähän nokallaan, niin kuluu sieltä. Niin meillä on täällä jousitus, eli tämä terä on saranoitu täältä nivelen puolelta ja tämä kärki liikkuu. Täällä on jousikuorma, minkä varassa se on. Joo, tältä puolelta näkin hyvin. Että... Kyllä. Niin sillä pystytään antamaan vähän armoa sille, että vaikka aura olisi vähän nokallaan, niin se ei paina niin lujaa maata vasten sitten tuo terä. No siinä säästyy terä ja etenkin sitten tienpinnat siellä. No nimenomaan just näin, että siinä alkuun, kun alkutalvesta auraillaan, niin se säästää kyllä niitä asfalttipintoja ja sitten tosiaan teriä se säästää läpi talven. Tuossa kun te kiinteistökonetta ja isompaakin konetta nyt myyty Suomi täyteen, niin teillä on tosiaan niin kaikkiin mahdollisiin kokoluokkiin ja kiinnitystapoihin löytyy sitten pamppeita. Kyllä, meillä aika laajalti alkaa olla näitä malleja, ensinnäkin eri auratyyppejä ja sitten tietysti kokoluokkia, että välillä sitä jopa itse näin valmistajana kysyy, että onko sitä liikaa, mutta kaikille kuitenkin tuntuu olevan edelleen kysyntää. No sitten kun ollaan saatu se tie putsattua tai piha-alue ja muuta, niin sitten se on niin kuin äärimmäisen liukas, niin lähdetään, niin hiekottimethan on teillä sellainen. Joo, hiekottimet on yksi juttu, mitä sitten tietysti tarvitaan sen jälkeen, ja meillä löytyy hiekottimista, niin meidän maamainio vanha lautashiekotin tietysti ilman muuta, eli Vilho-hiekotin, ja sitten siellä nuorempi velipoika, eli Valtteri vieressä, eli perinteinen telahiekotin, semmoinen löytyy. Ja sitten Rekokaupalla reilu vuosi sitten, niin meille tuli nämä vaunut, 3 koko luokkaa näitä perässä hinattavia vaunuja. Löytyy hiekottimista, mutta sitten se ihan uusi juttu, mitä meillä nyt on tullut tälle vuodelle. Tai no ei nyt voi sanoa, että ihan uusi, kyllä me ollaan vähän niitä kokeiltu jo aikaisemmin, mutta aika paljon panostettu tuotekehitykseen tähän sesonkiin, niin on näihin pyöräkuormaajiin tulevat takahiekottimet. No niille on varmasti kysyntää. Että no joo, se on semmoinen uusi suuntaus, että kun halutaan tehdä useampi työvaihe samalla kerralla, kun pihas käydään, niin
niin halutaan sitten tänne pyöräkoneiden taakse pistää työlaitteita. Ja tässä nyt on tosiaan 906 katissa sitten tämmönen telasirootin. Tää ei ole kippaava malli, eli tällä ei pysty kasasta ottamaan, että täytetään siilosta tai toisella koneella, mutta tästä löytyy myös kippaavana mallina. Niin siinä on sitten sylinteri tuossa. Siinä on sylinterit, joo, millä se kallistuu ja saadaan täytettyä. Ja näähän on niitä, kun Serkosta puhutaan, niin avainlipputuotteita, niin kuin tuolla nähdään. No kyllä, niin kotimaisuus joo. Kotimaisuus pitää ottaa aina esille tässä. Meillä kotimaisuus sitten taitaa pikemminkin koko ajan vaan kasvaa kuin heikentyä. Että alusta loppuun nämä tuolla meidän tehtaalla köylyissä tehdä. Ja sitä ei voi väheksyä, se on hieno asia. Ja kädenjälki ja viimeistely on sellaista, kun suomalaiselta tuotteelta odotetaankin. Eli täyttä huippua. No kyllä, joo, kyllä me siihen. Se on kuitenkin edelleen se yksi kilpailuvaltti, millä me sitten yritetään pärjätä tuontituotteita vastaan. Että ei ja täällä, kun nähdään, sitten puhutaan siitä viimeistelystä, niin on kunnon sinkipinnat ja tehty niin kuin suomalaisiin oloihin, niin ei heti hapetu seulat muutkaan siellä. Kyllä. Vaikka tietenkin tosi hiekka niitä kuluttaa sinne, mutta varmaan se on, määrä on sitten, tai pinnoituksen paksuus valittu sitä mukaan. Kyllä, kyllä. Ja sittenhän sitten siirrytään pikkuhiljaa, kun ollaan nyt hiekat saatu, niin lumeet sulaa. Joo, sitten mennään vauhdilla eteenpäin ja ollaankin taas keväässä ja ruvetaan pesemään, harjaamaan ja pesemään. Että harjakalusto löytyy tuolta vähän myöhemmin, mutta tässä on tämmöistä korkeapainepesuria, mitä me ollaan alettu tekemään näihin monitoimilaitteisiin, eli vesisäiliö tuolla moottoritilan päällä koneen takana ja sitten täällä etupäässä on tämä varsinainen pesukampa ja tässä meillä on sivusiirto 0,5 metriä vasemmalle ja 0,5 metriä oikealle ja saa letkukelan lisävarusteena ja tietysti puomin kääntö. Tän taaskin tuossa aikaisemmin käytiin tuolla KH-osastolla, niin varustekaupan Miikka jo tämän ylistää maasta taivaaseen. Sama tyyppi, että siinä kiva, oli niin kuin, kiva kuulla, siinä, että siinä tuli niin sanotusti varustekauppiailtakin vähän niin kuin sylkeä suusta, kun puhuttiin tästä laitteesta. Okei, se on kiva kuulla. Sitten voi uskaltaa käydä siellä Miikaa morjestamassa. Joo. Sama oli laite siellä. Kyllä. No ennen kuin ollaan ihan viimeistelyssä, tietenkin sitten harjaaminen on niin, oleellista. Joo, niin. Sitten tosiaan harjoja. Kauhan harjoistahan meillä on tällä hetkellä oikeinkin hyvä mallisto siinä mielessä, että me tehdään edelleen tietysti meidän tätä omaa Niilo-mallistoa ja sitten edelleen Rekokaupassa tuli toinen mallisto, että meillä on nyt niinku tavallaan asiakas saa valita äidin tai tyttären. Niin justiin. Ja näin, vaikka näin maalikosta vähän samannäköisiä, mutta ei niinku sodi keskenään, että emme ihan päällekkäin. Joo, näissä on tiettyjä ominaisuuseroja tai sanotaan, että pikkasen ehkä tekisi mieli sanoa näin, että Reko on semmoiseen vähän grovimpaan käyttöön, vähän enemmän semmoinen isäntälinjan kampe, okay. Ehkä näin, ja sitten tämä on semmoinen enemmän hifistely tämä Niilo. Tämä on niin sanottu viimeistelynaulaa, niin, kyllä. Saadaan ne sitten pihat kuntoon. Ja tässä nyt isona juttuna tähän Niiloon, täytyy nyt pieni yksityiskohta sanoa, niin meillä on ollut vuosien saatossa kaikennäköistä pyörää kokeilussa, ja tässä on nyt ensimmäinen meidän oma pyörä, eli ollaan alusta saakka tehty pyörä. Meillä oli ykkösvaatimuksena, haluttiin, että tämä pyörä on kääntyvä, eli ettei tämä piirre asfalttiin eikä laatutuksiin, mutta silti kestävä. Ja semmoista ei oikein markkinoilta muuten löytynyt, ne pakkas rungoistaan kaikki hajoamaan, niin me tehtiin se sitä alusta loppuun itse. Sehän on kyllä vähän vanha klise, ettei pyörää kannata lähteä suunnittelemaan uudestaan, mutta nyt se on näköjään tarvinnut tehdä. Ja, kyllä. Ja onhan näitä nähty murtuneena erilaisissa yhteyksissä, niin nyt on sen verran jämäkkää tavaraa, että varmasti kestää kyllä kulutusta. Kyllä mä kans uskallan sanoa, että jos siellä johonkin törmäilee, niin se varmaan hajoaa jostain muualta kuin tuosta pyörästä. Joo, ja sitten kun kulutus menee puhki, niin se voi tehdä ihan levyteräksi. Kyllä, juuri näin. No siinä nyt sitten Serkon lepaa kamppeet, ja näillä nyt tietysti pärjätään sitten pitkiä poikia ympäri vuoden. Mites teillä? Sitten jos katsotaan tässä, niin ihan kesätuotetta teillä ei taida olla vielä valikoimassa, mutta suunnittelua vaille vaan sitten. Sanotaan, että se on keksimistä vaille, voisiko sanoa niin. Että ei vielä olla suunnitteluunkaan päästy. Että, niin aivan. Että sehän on vähän, mä uskon, että näin, että se on niin kuin koko toimialalla vähän ongelma se hiljainen kesäsesonki ja kesäaika, että siihen jotain oikein osuvaa, niin sanotaan näin, että kuulijakunnalle tiedoksi, että vihjeitä otetaan vastaan. Eli siinä tuli hyvää viestiä sieltä. Ei mitään, me lähdetään tästä kuule jatkamaan matkaa ja saatiin kattava näkemys ja paljon uuttakin. Hyvä. Kiitos sulle. Kiitos. Serkultahan siirrytään luonnollisesti toisen Kauhan ja Auran valmistajan
Rovekin ja Trombia tuttusille tänne Morisontti. Moro moro. Mitäs? Te olette perinteisesti täällä Lepaalla taas mukana niin kuin viime vuonnakin. Loman lopettajaiset ihan perinteisesti. Grilli kuumaksi ja jäät kylmään ja juomat kylmään. No mites, onko ollut mitään kaupallista? Tässä on eka päivä, alkaa olemaan niin kuin ehtoon puolella jo. No kiinteistöhuoltourakoitsi, että en tiedä mitä viime talven on tapahtunut. Ilmeisesti auroja on hajonnut ympäriinsä, mutta on ihan poikkeuksellisen hyvä elokuun alku ollut. Ja messupäivänä ikinä ei varmaan niin kuin koronan jälkeen ainakaan Lepalla näin hyvä alkupäivä ollut. Tämä oli tuollainen suomalainen lähestyminen, että on jotain hajonnut, vaan johtuisiko se loppujen lopuksi siitä, että tuote on kunnossa? Niin, mutta kun se on ollut aina. Tässä on niin kuin alkanut viesti menee nyt perille. Eli elokuu on se tässä se maaginen juttu. Okay. Yleensä elokuussa ollaan vielä lomalla. Niin. No niin, mutta ei siinä mitään. Katellaan sitten, millä keihänkärillä sitä on nyt sitten lähdetty tänne Lepalle. No tuossa on tietysti niin kuin Snovek U3, kiinteistöhuolto. Kuormaajien paketti, talvipaketti on tässä, eli Snovek U360 ja sitten on Discus 1200 lautasiekoti grammaa per neliömetri säädöllä automaattiohjauksella niin, että jokainen kuski tekee saman verran hiekan levitystä samalla ajonopeudella ja voi säätää suoraan ohjaamosta. Kuinka grammalleen se sitten menee? Niin? No sanotaan, että riittävän grammalleen. Että kyllähän siitä niin kuin, totta kai kaikki voi laskea, mutta niin kuin, siihen se on suunniteltu. Saadaan tehoja hiekotukseen. Lautasiekottamis on se homma, että tuntuu, että nyt se kääntyy tämä markkina tuohon lautasiekottamiseen. Että sillä saa tehtyä kauhan hiekottimen hommat. Mutta sitten saa levitettyä 10 metrin leveydelle ja niin suunnattua se levityksen sinne, minne tarvii. Et se on niinku ollut pari viime talven ihan selkeä uusi juttu oikeastaan mun mielestä tässä markkinassa. Kuinka tarkkaan se muuten saa sen viuhkan sitten levityksen säädettyä? Niinku ihan... No kyllä se 2-10 metriä, mitä meilläkin joo. tulee, niin kyllä se tosi tarkkaan tulee siihen. Et ei se ole silleen... Se ei ole kyllä huolenaiheena ollut. Et sitten tietysti niin kuin moni kysyy sitä aina, että kun tulee tekniikkaa mukaan, että kestääkö tekniikka ja vastaavaa. Niin. Meillähän on nämä diskuslautasiekottimet, esimerkiksi vaikka siinä on sähköohjaukset ja nämä automaattiohjaukset, mitkä montaa askarruttaa, niin sitten samaa konetta pystyy käyttämään täysin manuaalina, jos tavallaan ei maistuisi niin, sitten se täysautomaatio. Mutta se kyllä se on se, millä noita on. Markkina on myyty tähän mennessä. Mutta sitten kun sulla on ajopäiväkirjat sähköiset kaikki, sä pystyt sinne sitten laittamaan sen dataa, että nyt on laitettu tälle kadulle näin paljon ja näin leveellä niin kuin hiekkaa minäkin pätkinä. Kyllä. Ja sitten? Kyllä. Ja tää on tietysti meidän jo vuosikaudet markkinoilla ollut. Se on se 4,5 tonnisesta kraamerista tai merkistä riippumatta olevaan kuormaaja ja siitä 7 tonniseen kuormaajaan olevat U-aurat. Tästähän Snovekki tunnetaan, Snovek U360 ja näitä myydään nyt sitten hyvään pakettihintaan pitkin talvea ja tulkaa tänne tai sitten Finmetkoon kyselemään tarjoukset paketista. Niin no siinä... joku pakettihinta niin ihan niin kuin hehtaarilleen jonkun sellainen, saadaan ne jalkautumaan nyt, että Metkoon kannattaa se pääsylippu sitten lunastaa. Mutta tämä yhteispaketti on pikkusen päälle 20 tonnia plus alvi. Mitä se on, että se riippuu niin siitä sitten sen asiakkaan loppukoneena varustelut sun muuta. Siinä se suunnilleen on. U-aurathan liikkuu nykyään tuolla 15 tonnin päällä jo itsessään pelkästään, että se on sikäli niin kuin, ja lautashiekottimet on reippaasti päälle 10 tonnin koneita ja näin, että se on niin kuin se maailma, missä ollaan nykyään. Sitten mennään tähän autonomia-osastolle, niin tässähän on tämä mielenkiintoinen teidän niin kuin erikoinen. Joo. Meidän robotti Trombia Free on ollut pikkusen vastatulta noissa toimituksissa, mitä on tehty, mutta ei ole päästy toimittamaan vielä ihan, ei konetuotannon vaan enemmänkin Euroopan maksuliikenteen takia, mutta kun saadaan asiakkaita rahat vaan tilille takaisin, niin kaikki sitten rullaa eteenpäin taas normaalisti. Sitten ja, alkaa taas koneet pyörimään. Niin, eli me tehdään siis loppuasiakastoimituksia Euroopassa. Kyllä me nyt syksyllä tuossa justiinsa Olkani takana kuikuilee kaveri, joka sanoi, että kun hänellä on budjetissa myydä 2 ensimmäistä friitä Suomeen tässä loppuvuodesta, niin kyllä nyt tullaan aggressiivisesti hakemaan ne ekat asiakkaat friille myös Suomesta. Ja ennen sitä tehdään jo niin kuin Belgiassa ja Milanossa ja Saksassa toimituksia tässä seuraavan 2 kuukauden aikana. Minkä tyyppinen on semmoinen keski-eurooppalainen asiakas tähän? No tuntuu olevan melkein mikä tahansa, missä näet aidat teollisuusalueella. Okay.
Ja sanotaan, että nyt kun se, me aiemmin ajateltiin, että siinä on niinku selkeästi se koko on se ratkaiseva, mutta kyllä se on, käytännössä voi olla pienikin teollisuusalue, jos siellä pitää jatkuvasti putsata. Ja nyrkkisääntö on se, että jos se on, jos se on noin 100 000 neliöä se alue, ja siellä pitää vähintään 2 kertaa viikossa putsata, niin silloin robotisaatio alkaa olla tosi fiksu. Joo, se on aika helppo niinku laskea siitä. Ja sitten jos on niinku kohteita, jo meillä on parkkihallioperaattoreita tuossa työn alla, niin niissä se on yleensä 50 000 neliöä saattaa olla se alue, mutta se on päivittäinen se puhdistustarve. Joo, just näin. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että siellä olisi ihminen ja koko ajan ajaisi. Se ei niinku, siihen me nyt mennään seuraavaksi. Siinä kyllä kuskikin palaa jo muutamassa viikossa, jos se kyllä, kyllä. Niinku henkisesti loppuu. Kyllä. Ja sitten tietenkin löytyy sitten trompia tuonne koneen. Sitten on trompia. Se oli taas hyvä kevät. Tuli monta, tässäkin on tänne Lepalakin käyty tänään, niin monet keskustelut. Erittäin tyytyväisiä asiakkaita, jotka on ostamassa toista konetta Trombiaa heti perään, kun keväällä ostivat ensimmäisen. No niin. Että tavallaan tämä on nyt niin kuin, tällähän tässä yleensä käy, että kun me ruvetaan rummuttaa tätä robottia, niin sitten kaikki tajuaa, että tämähän on myös pirun tehokas kone, ja niinhän se on. Että ei se hyvä vuosi ollut takana sillä, ja tulee olemaan hyvä vuosi tämän tiedon mukaan myös tässä seuraavan syksyn lehtien keruaikana, ja ensi kevään katupölyaikaan sitten. Nyt kun ollaan vähän katseltu mallistoa tässä, niin teillähän ei koskaan kynät ja tuotantossa suunnittelut pysähdy, niin kerros vähän, mitä teillä on mahdollisesti tuolla suunnittelupöydällä, ja teillä taitaa olla vähän niin kuin jotain niin. Kokeiluhankkeita käynnissä. Niin, jo ehkä se liittyy tuohon Freehin. Se, siis totta kai, että nyt kun me ollaan tehty tämä robotin tuotantoon siirto ja se asiakastoimituksi, niin se vaati tämän koko järjestelmän suunnittelun. Eli siellä on nyt sitten tyhjennystelakat ja autonomiset pesujärjestelmät ja kaikki tämmöinen on jouduttu kehittää, validoimaan, sertifioimaan tässä viimeisen puolen vuoden aikana, että me saadaan tehdä nämä kesätoimitukset. Ja nyt meillä on sitten tällä hetkellä Kuopiossa, Pikkuneulamäessä, koko järjestelmä pystyssä, vetää siellä teollisuusaluetta ympäri päivittäin käytännössä. Pikkuneulamäellä olevat katselijat tietää varmasti, että on robottilakasukoneet saattanut tulla vastaan jos jossakin kadun kulmassa siellä. Ja se on makeen näköinen alue, koska se on semmoinen teollisuusalue, mitä me tehdään noita asiakastoimituksia. Ja siellä kone menee itsekseen tyhjennysasemaan ja putsaa ja pesee ja jatkaa matkaa sen jälkeen. Sinne ollaan tervetuloa katsoa ja tutustumaan ennen sen robottilakasukonejärjestelmän hankintapäätöstä. No me ainakin tullaan käymään ja katsomaan se homma läpi, mutta nyt kun teillä on kokemus siitä, niin kuinka monta kaveria tai minkälainen henkilöstö tämmöisen järjestelmän ylläpitoa tarvitaan, jos siellä autonomisesti toimii, niin tarvii kuitenkin joku taustavoima olla, että onko se niinku vai 10 miehen projekti? No yksi mies valvoo 10 konetta, on se meidän tähtäin ainakin siinä projektissa, että toki niin kuin jokainen asiakas tänä päivänä, kun puhutaan uuden tekniikan myynnistä, niin siellä halutaan helposti ostettavia paketteja, missä me luvataan ylläpito, tietoturvapäivitykset, ohjelmistopäivitykset, kvartaalihuollot. Tämmöiset sisältyy yleensä, niin kuin tavallaan tulee meitä niin kuin valmistajan puolelta. Full service -pakettinahan se toimitetaan. Et se ei välttämättä ole niin, että sä ostat koneen ja sitten sä toivot, että se toimii, vaan se on käytännössä sitä. Onpa meillä jos jonkinnäköisiä sopimuksia asiakkaiden kanssa siitä, että miten me pidetään konetta pystyssä ja käynnissä ja valvotaan heidän puolesta. Mutta sitten siellä käytännössä sillä asiakkaan kohtassahan se tarvii vaan sen yhden lakasutyöstä ymmärtävän operaattorin, joka sen opettaa sen koneen tekee sen työn. No siinähän kuultiin mielenkiintoista puhutta. Tulkaa hakemaan sitten täältä se Aura-tarjous tai sitten sieltä Metkosta. Tai varmaan saa soittaa muuta. Ei mitään, kiitoksia sulle Antti. Kiitti. Me lähdetään jatkaa eteenpäin. No niin, moi. Sitten siirryttiin tänne Avesco-osastolle ja Koistisen Olli tässä paikan päällä. Niin joo, moris. Minkälaisella kiilalaisessa lähdetään sitten lepaalleen Avescon puolesta? No meillä on nyt täällä tuolta kuokkapuolelta paikan päällä näytillä toi paritonninen 301.8 ja sitten on tää meidän pikkukoneiden ikään kuin tärkeimpiä tuotteita, tää 308, joka on meidän 8 tonnin kaivinkone. Niin se on tainnut olla aika suosittu tässä vuosien aikana nyt jo. On joo, ja erittäin tykätty laite kyllä, niin kuin ihan säännöllisesti tulee siitä kyllä palautetta, että se on pidetty ja voimakas kone, missä on ihan hyviä ominaisuuksia. Joo, se on sellainen kompakti
olematta liian iso, mutta kuitenkin työteho on kuin iso koko luokkaa suuremmassa. Tai näin mulla ainakin käyttäjät maininneet. Joo, kyllä siinä ihan palautteen mukaan on ihan niin kuin isommankin koneen verran kyllä suorituskyky. Mikäs tämä niin sanottujen minikoneiden markkina on nyt? Tietenkin taitaa olla konemarkkina on koko laajuudessaan vähän haastava, mutta näitä pienempiä koneita varmaan täällä viherrakentajapuolella niin kysytään jonkun verran. Joo, kysytään kyllä ja toimitellaankin. Tämä kone esimerkiksi, mikä tässä on, niin tämä on tuosta meidän Batupassin fliitistä, eli meidän vuokraamoketjun fliitistä tässä tapauksessa. Niin kyllähän näitäkin ihan koko ajan tässä liikkuu. Ja oikeastaan samat asiat tähän meidän koneeseen pätee kyllä niin kuin tässäkin koko luokassa. Että koneessa on kyllä hyvin voimaa ja aina meidän tapauksessa ilmastoinnit vakiona ynnä muuta. Muuta mukavaa, että siellä kyllä niin kuin ominaisuuksienkin puolesta pitäisi olla ihan erittäin soiva peli. Niin, että ilmastoinnin saa on muutakin kuin lasi alas. Joo, kyllä. Ja tuossa tapauksessa saa myös koko lasin ylöskin, jos haluaa. Tuosta Batupassista, sehän aloiteltiin tuossa tämän vuoden puolella, niin kuinka se on lähtenyt pyörimään nyt tämä vuokrauspuoli niin kuin kokonaan laajuudessaan, millä se nyt sitten matkaan saatiin, niin tietysti se ei ole ihan sitä sun alaa kokonaisuudessa. Joo, ei siis meidän Avesco Groupihan osti Batupassin tuossa alkuvuodesta ja siinä on tietenkin ollut heillä paljon niin kuin asiaa ja muutoksia tullut ihan suuntaan jos toiseenkin, mutta ihan mun ymmärtääkseni oikein hyvin lähtenyt kyllä kaikki, että ei sen puolesta mitään valittamista pitäisi olla kyllä kenelläkään tässä, että se kaikki, jotka vuokrakoneita tarvii, niin ei muuta kuin ottakaa vaan yhteyttä rohkeasti tuonne Batupassin porukkaan. Ja teillä on kaiken näköistä konetta ja kokosta tuolla näyttelevä pöytä sirkkelistä lähtien. Niin kuin. Joo, no se on nimenomaan kans tuolta Batupassin puolelta. Juuri näin. Että sieltä löytyy kyllä ihan... Niin se vielä, joka lähtöön niin se vielä pillaria luo, mutta niin tota... No ei ihan koko kalustossa, joo. Vielä, mutta... Teillä on sitten perheen pienimmillekin löytyy sitten, niin joo. Täältä saa pääsee kuokkaan kailuttaa. Sitten mennään toki tähän... Kun tässä alalla ollaan ja tänään on paljon puhuttu, niin ei voida jättää näitä pyöräkuormaajia haava mainitsematta ja tullaan talvikauteen, niin lumeen ajo tietenkin, niin sitten kyllä. Tässä on teidän meidän vastaus. Meidän tämän hetken pienin pyöräkone, eli noin 5,5 tonninen 906, joka sitten myös kiinteistöhuollossa on ja viherrakentamisessa, miksei muutenkin, niin hyvin siihen touhuun sopiva laite. Ja lisälaitteella sitten maustetaan tämä käyttötarpeen mukaan. Totta kai joo, siis muun muassa markkinoiden suurin lisähydrauliikan tuotto löytyy meidän koneessa tässä koko luokassa, että sinne kyllä saa sitten minkälaista vatkainta melkein kiinni, mitä ikinä sitten missäkin tilanteessa tarvitaan. Joo, tässä on tänäänkin nähty paljon lisälaitteita ja sielläkin koko kasvaa ja teho ja näin poispäin, niin sitten tarvitaan tuota hydrauliikan tuottoa ja joo. Siinähän se sitten tuleekin joo. Ne edut vaan. Mukaan. Joo, kyllä. Tämmöisellä kattauksella me ollaan täällä liikkeellä. Ja. Hei, teillä on sitten tuossa toi sellaista, alkuvuodesta otettu toi helppo ja huoleton leasing, lukee tuolla kyltissäkin, niin joo. Siinä on niinku saa koneen käyttö ilman käsirahaa, eli onko se ottanut tulta purjeisiin? Sehän tulee Euroopasta vähän niinku Suomeen rantautunut hankintamalli. Niin. Joo, on sitä tarjouksia on tehty koko ajan ja se niin kuin tavallaan tämän konseptin tietoisuus kyllä kasvaa koko ajan. Et siinähän on tosiaan kyse siitä, että 3,8 ja 15 ja 2,5 on ikään kuin laskettu valmiilla sapluunalla tuommoinen tarjous, missä siis tosiaan maksetaan pelkästään kuukausierää, että välttämättä ei tarvita edes käsirahaa. Ja, joo. Ja Avesco vastaa sitten koneen jäännösarvosta siihen sopimuskauden loppuun. Ja se on siis siinä mielessä tosi näppärää, että asiakas aina tietää eurolle, että mitä se sen kone maksaa. Että. No siinä on ihan hyvä tuote teidän portfolioon. Toki siellä on kaikki muutkin joo. Vaihtoehdot siellä, mutta yksi on lisää. On tietenkin joo. Ihan mallilla millä hyvänsä niin haluaa koneen ostaa, niin totta kai aina onnistuu. Ja täällä Lepaalla tosiaan paikan päällä, niin teillä on tuo teidän konttikin, mistä sitten pääsee hankkimaan myös kätin oheistuotteita. Niitähän on aina hyvin paikalla. Joo, sieltä löytyy kaikenlaista vaatetusta ja vähän muutakin mukavaa sitten. Ja nyt kun lähdetään sitten Lepalta eteenpäin, mikäs on seuraava tapahtuma? Aveskohan perinteisesti aina tapahtuu paikalla siellä, missä tapahtuu. Joo. Meillä taitaa olla tuo Finmetko nyt sitten seuraava, mikä on jo ihan parin viikon päästä tässä. Taitaa
jos se nyt ihan väärin muista, niin taitaa olla jo ajankohtainen, että siellä me ollaan sitten seuraavaksi. Ja siellä ollaan varmaan aika paljon isommalla kattauksella sitten, että on kumminkin monenlaista. Joo, kyllä. Sinne tulee sitten ihan demoalueet ja muuta mukavaa sitten, missä vähän isommalla osastolla tosiaan ollaan siellä. No niin. Näin. Eihän siinä mitään. Kiitos sulle Olli. Me lähdetään jatkaa eteenpäin. Joo, hyvä. Ja ennen kuin siirrytään sitten seuraavalle osastolle, niin se jäi mainitsematta, että kätillä pääsee nyt testaamaan tämmöistä demokonetta niin omalla työmaalla, että kannattaa kysyä sieltä konemyyjältä sitten. Ei tarvi pelkästään ajaa Aveskon montulla, vaan voi viedä ihan kotipihaa ja kuokkia sitä. Nyt Volvo C ja Tukiasi Jori, morjens. Morjens, morjens. Lepaan ensimmäinen ole vähän niin kuin paketissa, niin minkälainen startti on ollut tälle messulle? No mehän ollaan nautittu auringosta ja toistemme seurasta. Ihan loistava päivä. Oi, ja te olette täällä aika kattavalla kalustolla. Toki pieni leikkaus Volvon materiaalista. Täällä on jotain ihan niin kuin uudemmanpää juttuja. L35 pyöräkuormaan, se on varmaan niin kuin se keihäkärki tällä hetkellä. No joo. Tähän tapahtumaan. Ehkä se on tähän tapahtumaan. Joo, tosiaan ollaan täällä paikalla sen takia, että saadaan vähän tunnettavuutta näille meidän pienemmän pääkoneillekin. Ja L35, niin kuin sanoitkin, niin tullut uusi päivitetty versio. Ja siellä on uutta moottoria. Ja sitten, mitähän mä nyt siitä sanoisin sitten, uutta näyttöä ohjaamossa ja sitten lisähydrauliikan hallinnassa löytyy tuolta joystickin. Jos tällaisia haluaa hankkia itselle, niin minkälaisessa hintaluokassa liikutaan? No tämä kyseinen kappale lähtee 93 000 ja siihen saa sitten 3 vuotta takuuta tai 2000 tuntia. Toki edellyttää sitten Volvon Blue-huoltosopimuksen. Ja lisälaitteita löytyy Volvon vehkeisiin ihan samalla lailla kuin muihinkin, mutta sanotaan, että tämä on aika monikäyttöinen kone. No kyllä. Ja tämä on tuonne kiinteistöpuolelle ja miksei tämmöiseen puutarhahommaan, niin tämä on se meidän syömähammas. Ja nyt kuitenkin tehdään niitä hankintoja viimeistään sitä talvea kohti, niin tässä on ihan niinku pätevä peli tuonne vaikka esimerkiksi Helsinkiin ostaa kiinteistöhuolta. Kyllä, jos lumenluontia aikoo, niin nyt kannattaa kyllä siihen omaan myyjään olla yhteydessä, että saadaan vielä seuraavillekin hangille koneet talle. Jos katsotaan mitä muuta teillä on, niin sitten on vähän isomman pään konetta ja niihinkin on jo lyöty vähän talvea silmällä pitäen, niin nokkaan tavaraa. Kyllä. No siitä löytyy L50 ja siitä saa 154 000 sen mukaan. Ja siinäkin on niin ikää jatkettu 3 vuoden takuu kautta 2000 tuntia. Ja se tulee silloin, kun ottaa huoltosopimuksen siihen. Sen verran täytyy kehua, että on tyylikkään näköinen pyöräkuorma. Se on voimakka ja vahvan näköinen ja designi on vähän tuollainen vauhdikas. Kiitos. Hyvän näköinen kone. Kyllä se omaankin silmään näyttää hyvältä. Että ei ole ihan sellainen perinteinen laatikko, vaan tässä on niin kuin vähän käytetty kynää vähän paremmin. Vaikka itsekin aika paksujen Volvolla siihen läpi tämä maailmaa kattelee, niin hyvältä se näyttää silti. Sitten löytyy vielä isomman pään, vai onko tämä isompi? No kyllä, tämä L60H2, mistä viime vuonna teille mainitsinkin. Ja tämä on nyt sitten sähköisellä esiohjauksella. Joo. Ja tällä liikkuu lumi sitten ihan tosissaan. Kyllä, kyllä. Ja toki meillä on sitten nämä Holmesin lisälaitteet, mitkä avustaa sitä lumenluontia. Niin nämä on meidän maahantuonnissa. Ja ruotsalainen hyvinkin perinteikäs toimija, pitkään tehnyt yhteistyötä Volvon kanssa. Ja sieltä löytyy auroja ja harjoja ja hiekottimia. Eli ehdottomasti siitä, kun on koneelle tarvetta ja lisälaitteelle, niin yhteyttä teihin. Kyllä, kyllä. Ja sitten kannattaa muistaa, että Holmesin lisälaitteita saadaan sitten eri kiinnikkeilläkin. Niin saadaan vaikka sitten traktorimiehillekin sopimaan. Joo, eli menee mihin tahansa silloin. Kyllä. Sitten totta kai pitää ottaa sähköstäkin vähän kiinni. Ilman muuta. Muistaakseni yksi sähkökone ja nyt on 2 täällä. Joo. Siinä on molempiin lähtöihin, eli kaivinkonetta ja pyöräkuormaa. ECR25 löytyy siitä. Ja sitten löytyy L20 pyöräkuormaaja. Minkälainen vastaanotto tai sanot, minkälainen kysyntä sähkökoneilla on, että markkinaa varmasti löytyy ja haluja ostaa, mutta onko niin kuin myynnillisiä aktiviteetteja ollut niiden osalta kuinka? No sanotaan, että tasaisen tahtiin. Että kyllä ne on semmoisia hyvin harkittuja ostoksia,
Eli on sitten joku työmaa, mihin vaaditaan, joo, niin sitten sitä tullaan kysymään ja hakemaan. Mutta ei sitä kukaan niinku hetken mielijohteesta osta. Ei, ja jonkin verran varmaan näitä on liikenteessä, niin onko minkälaista palautetta tullut teidän suuntaan koneesta, koska nämä on sellaisia tuotteita, kun puhutaan sähköstä, niin usein ennakkoluulot on aika korkealla, niin kuin oli kyse autosta tai koneesta. No joo, justiin tuossa yhteen sähkökoneaiheeseen esitelmään työstin materiaalia ja kokosin sitten, mitä meillä on yhtiössä useammastakin eri markkina-alueelta, eli ulkomaalta kerätty käyttäjäkokemuksia, niin ihan poikkeuksetta ne käyttäjäkokemukset, kun on kysytty käyttäjiltä ennen töihin menoa ja jälkeen, miltä ne koneet on tuntunut, niin ihan poikkeuksetta se on ollut tosi paljon positiivisempaa se palaute sen jälkeen, kun niitä on päästy käyttämään. Ja tämähän on sähkötuotteille aika hyvä testilaboratorio tämä maanrakennusala, koska täällä varmasti löytyy vanhan liiton miehen niin sanotusti, niin siinä on heti sellainen testikenttä, että menee kovaan testiin ja sanotaan, että jos se palaute muuttuu positiiviseksi, niin se on kova juttu. Se on just näin. Mä koitin miettiä tuossa äkkiseltä, että mitä negatiivista palautetta tuli asiakkaalta siellä. Silloin jos käyttää sitä ihan normaalia, ei pikalatausta, vaan normaalia sukolatausta, joo, näihin meidän pienemmänpään sähkökoneisiin, niin silloin siitä latauksesta ei saatu hyviä arvosteluja. Mutta heti jos se on 16 amperisen voimavirran perässä, niin se tilanne muuttui aivan täysin. Joo. Eli melkein siinä on niin kuin lähtökohta, kun lähtee suunnittelemaan tämän koko luokan koneita, sähkökoneita työmaalle, niin siellä pitäisi olla sitten se voimavirtapistoke saatavilla. Oo, ja kun mekin ollaan jonkin verran noita ihan henkilöautopuolta ajettu ja testattu, niin kyllä se laturin nopeuden merkitys on se niin kuin ensimmäinen juttu, ja sen jälkeen ei olekaan mitään haastetta enää. No, juurikin näin. Joo, ja ihan varmasti sitten tulevaisuudessa niin sähkökoneiden lataaminen nopeutuu. Toki miten sitä latausinfraa sit aina on siinä koneen saatavilla, on aina asia erikseen. Mut voidaan sanoa, että maailma ja kone kehittyy ja Volvo menee siinä aika lailla kärkipäässä. Kyllä. Ja kyllä me koitetaan sitten, tai tarvittaessa aina ei koiteta, vaan konsultoidaan asiakkaita parhaamme mukaan. Ja meillä on hyvä tehtaan tuki sit siinä, jos ruvetaan jotain isompaakin keissiä laskemaan. Ja niitä on meillä laskennassakin. Niin oikein kone oikeisiin töihin, niin sehän on se ratkaisu. Se on just näin. Kiitoksia paljon. Kiitos. Nyt saavuttiin tähän telakoneelle ja tässä on Miika paikalla. Terve. Hyundaihan on konekaupassa niin vahva tekijä Suomessa ja maailmalla. Niin nyt ollaan tultu sitten Lepaalle jonkunlaisella kattauksella. Te olette parilla koneella nyt täällä. Joo, me tultiin nyt parilla pikkukoneella tänne. Nämä on nyt uutuuksia, eli nyt on sitten Hyundain koko mallisto. Minikoneet mukaan lukien on HX-sarjaa, eli puhutaan Stage 5 päästöluokitelluista koneista uusilla ohjaamoilla, hiukan parannetulla tekniikalla. Pienemmän pään koneet varusteltu joko Kubotan tai Yanmarin moottoreilla. Isommat koneethan meillä on tällä hetkellä pelkkää Cumminsia. Eli siellä tekniikkapuolella on varmat merkit konehuoneessa. Sä olet tässä uusi ohjaamo, niin ergonomia näyttää ainakin parantuneen, mutta ja nopeasti katsottuna ehkä on tullut hieman tilaakin. Kyllä, pikkasen isompi vanhan mallin verrattuna. Ikkunapinta-ala on kasvatettu reilusti ja kuljettajalla on pikkasen paremmat tilat istuskella ja operoida. Koneisiin kun laitetaan tietysti paljon lisälaitteita ja kaikenlaista valoa ja muuta, niin miten toi sähköpuoli on nyt sitten tänä päivänä, että mahdollistaako se kytkennät helpommin ja kuin aikaisemmassa versiossa vai onko se entisellään? Aika lailla entisellään, mutta kaikki saadaan kytkettyä, mikä tarvittava määrä on. 3,5-tonnisesta ylöspäin on ilmastointivakiona. Pienemmissä koneissa on lämmittimet, ohjaamon lämmittimet. Saako ilmastointia pienempään koneeseen lisähinnosta? Vai onko se raja siinä 3,5? On. Tehtaalta ei saa. On joskus asennettu ulkopuolisia ilmastointeja. Niitä pystytään laittamaan. Niin. Mutta ei ole tekemätön paikka. Ei ole tekemätön paikka. Mutta tehtaalta lähtee 3,5-tonnisesta ylöspäin. Mites Hyundain kauppa tänä vuonna on mennyt? Tässähän on ollut ihan, sanotaanko vähintäänkin haasteellinen markkinavuosi kaikille, mutta... No kyllä.
rehellisesti kyllähän valehtelisi, jos sanoisi, että on hyvin mennyt, mutta ollaan koko ajan jotain myyty. Aina voisi myydä enemmänkin. Niin, joo, joo. Mutta niin kuin sanoit, niin haasteita on ollut niin kauppamäärissä, rahoituksen saannissa. Asiakkailla on työmaita vähän vaihtelevasti. Meillä on toisaalta älyttömän hyvänä tuotteena ollut jo vuosikaudet meidän korkealustan, eli Metsurista puhutaan, niitä on nyt kahta mallia, on pitkä ja lyhytperäinen. Metsäpuoli vetää hyvin, niin siellä päästään kauppaa tekemään. Ja sitten meillä on nämä uudet lyhytperäiset pyöräalustaiset on melkein voisi uskaltaa selkäsuorana väittää, että markkinan paras kone. Ja niillä ollaan päästy kauppaa tekemään. Perusteella alustaisten kauppa on tällä hetkellä kaiken haasteellisin. Niin, että siellä vähän... Siellä se on se, eli pohjarakentaminen, no se nyt jokainen voi katsoa. Rakennuslupien määrää, uusien rakennusten aloittamista, ja se on se, missä niillä koneilla toimitaan kuitenkin. Joo, ja onhan tässä tietenkin muutaman vuoden ajan niin aika hyvin tuonne markkinaan syötetty uutta tavaraa, että se on saturoitunut siltä osin. Kyllä, joo. Mainitsit metsäalustaiset koneet, tässähän ollaan vähän viherrakentamisen puolella, pikkasen sivuaa sitäkin, että tänne ei ehkä kannattanut sellaista tuoda, ja tuskin teillä varmaan niitä ihan niin kuin hyllytavarana onkaan. Ei, itse asiassa nyt on taas hetkessä semmoinen tilanne, että ei ollut yhtään varastossa, että kaikki on myyty. Että Metkonkin saadaan, onneksi on hyviä asiakkaita, niin saadaan asiakkaille just luovutettu uusi kone näytille. Tavara on kyllä tulossa koko ajan, mutta nyt oli tämmöinen hetkellinen, mutta se on tosiaan vähän isomman pään konetta sitten, että ei ehkä ihan tähän markkinaan, mitä täällä messuillaan. Niin. Metsäpuolella kaivinkone siinä käytössä, niin se on yleistynyt nyt, sanotaanko viime vuosien aikana huomattavasti, mitä se on ollut ja mikä siihen on nyt sitten ohjannut. Ja mikä on se Hyundain juttu siellä metsäalustaisissa? No meillähän on tietysti lähtökohtaisesti äärettömän vahva kone ollut jo niin kuin pari-kolme mallisarjaa taaksepäin. Ja tällä hetkellähän tehdään energiapuurakointia tosi paljon. Sitten on erinäköisiä moto- kautta hakkuupäitä. On eri lisälaitevalmistajat kehittänyt. Ihan siivoamista, risukon ajo on ruvettu tekemään. Mutta kai se on ollut toi niinku energiapuun hinta on nyt ohjannut siihen, että sitä on ruvettu keräämään huomattavasti enemmän mitä ennen. Mutta meillä on kyllä se koneen vahvuus, pieni kulutus, niin se on ollut se meidän se niin kun valttikortti siinä, että on pärjätty siellä metsäpuolella. No paljastitkin tuossa, että Metko on tulossa uutta, tai asiakkaan koneet näytille, niin varmaan niistä metsäalustaisista kannattaa jutella sitten siellä kyllä, enemmän. Kyllä, nyt ollaan täällä puutarha- ja viherrakentamisen puolella ja puhutaan näistä pienemmistä koneista. Eli siinä on nyt meidän toisiksi pienin malli, löytyy 17, niin se on sitten avomallin kone. Tämä on pienin hytillinen eli mallimerkintä on 19, mutta aika tarkkaan 2 tonnia on koneen vakiokoneen työpaino. Että tämän saa vielä kompaktina pakettina jossain suhteessa niin kuljetettua tuossa esimerkiksi perävaunulla ja muuta kyllä, eteenpäin. Kyllä. Tässä on leviävä alavaunu, että se menee kapeimmillaan noin metriin. Taitaa jäädä peräti muutama sentin allekin, että saadaan vaikka oviaukoista ajettua. Purkutyömailla käytetään jonkun verran konetta ja toi. Ja tästä menee sitten, niin kun puhutaan minikoneista, niin 8,5-9 tonniin saakka löytyy sitten valikoima, että Metkos todennäköisesti päästään esittelemään viimeinen minikone mallisarjan, eli 5-5, mikä on noin 6 tonnin kone, pitäisi ehtiä sinne. Sitten siinä kohtaa minikone valikoima on sitten niinku sitten se on niinku täydentynyt, kyllä. Joo, se on toi 6 tonnin koko luokka ollutkin vähän sellainen, sinne on tullut useammiltakin valmistajilta uutta. Niin. Joo, kyllä, ja meillä on perinteisesti vanhan mallin 6 tonnin oli tosi suosittu. Äärettömän vahva ja voimakas kone koko luokassaan. Niin, niin nyt sinne saadaan, onko se isompaa hyttiä sinne vähän ja modernisointi? Kyllä, se tulee samalla ohjaamolla kuin tämä 488, että hiukan isompana koneena. Ja siitä nyt toivotaan ja luotetaan, että se olisi yhtä suosittu kuin mitä edellisen mallin kone. Niin. No siinähän sitä ei muuta kuin tänne Lepaalle juttelemaan Hyundaista ja täällä on pari konetta näytillä ja sitten jos ette tänne kerkee
niin Finmetko viimeistään ja siellä on sitten, isompi kattaus. Siellä on niin isompi kattaus, kyllä. Näin on. Ei mitään, me käydään vielä. Villeltä kysyy nopeasti kuulumisia tältä lisälaitepuolelta, mutta kiitos sinulle. No niin, kiitoksia. Ja siitä Hundalta siirrittiin sitten Nurmenville juttu sinne tänne MT-tukukamppeita katsomaan. Niin mitäs sulla on täällä nyt uutta ja ihmeellistä? No morjesta, juu, ei mitään. Meillä ehkä tämän tapahtuman ja tämän kesän tämmöinen uutukaisjuttu on nämä Metekin edustus, mikä tuli meille näiden talvityölaitteiden ja niistä. Täällä meitillä on esillä vähän valikoimaa, eli on ihan siipilumikauhaa, hiekotin kauhaa, U-auraa, nivelauraa, auraa. Ja tosiaan virolainen Tarmtek on yhtiö, mikä tekee nämä tuotteet ja ne on tässä jonkun aikaa hakenut yhteistyökumppanuutta täältä Suomen maasta. Ja nyt se on löytynyt. Tämmönen. Me lähdettiin, niin. Lähdettiin kokeilemaan ja viime talvena jo kymmenkunta, vähän toista kymmentä laitetta myytiin niitä sillä vähän koekäyttöön ja se palaute, mikä sieltä tuli, niin oli oikeastaan vaan pelkästään positiivista, niin eipä siinä sitten enää paljon tarvinnut miettiä sen jälkeen, että nyt ollaan sitten ja tässä nyt ollaan toisilla messuilla esittelemässä näitä ja tarjouksia on tehty oikein mukavasti ja kauppaakin on päästy jo jonkun verran tekemään, no. Että usko on ihan mukava tähän tilanteeseen kuitenkin, että varmaan ihan laadukkaiden tuotteiden kanssa ollaan tekemisissä. Mikäs täällä nyt sitten on se pihvi näissä Metekin kamppeissa, että mennäänkö siihen hinta edelle vai onko tässä ihan samaa rautaa kuin muutkin? Ja materiaalithan on aika pitkälle samoja, niin. Mitä muut käyttää. Tietysti laatu, viimeistely on näissä ihan huippuluokkaa, eli joo. Kun jotain saumoja katsotaan, hitsauslaatua, niin siellä on nykyaikainen tehdas, mikä tekee, robotit hitsailee, maalauskäsittelyt tehdään niin kuin nykymittapuulla. Kulutusteräksestä tulee tietysti pohjat, terät, joo, ja kiinnitysvaihtoehdot on monipuoliset, eli tänä päivänä pyöräkuormaajat, kaikki sovitevaihtoehdot löytyy, tietysti traktorisovitteiset niin ikään, ja varusteinahan näissä niin kuin pääsääntöisesti on sähköohjetut lohkot hydrauliikalle, niin se ei vaadi koneilta muuta kuin yhden kaksitoimisen hydrauliikan ja sähkön ja sitten laitteiden mukana tulee sähkösarjat ohjaamista varten. Että vähän niin kuin plug and play -hommia nämäkin. Juurikin näin. Tehdään äärettömän helpoksi se käyttöönotto ja se, että niitä voidaan sitten helposti vähän siirrellä koneesta toiseenkin vielä. No sulla on tuolla humppilassa sitten näistä hyvä valikoima. Täälläkin on jo tuotu muutama, niin onko sulla sitten jotain tärkyä, jos tästä lähtee nyt täältä, ettei sun tarvii itse vie pois, niin onko semmosia? Kyllä, varmasti sorvataan hinnat kohdilleensa, messutarjoukset ja niin kuin tässä nähdään, niin muutamia on päästy myymään. Niin, näköjään, joo. Myymään ja tuossa on myyty tuotteita, mikä ei ole edes täällä esillä, että on eri kokoluokan koneita, että tässä nyt on tietysti esillä vaan aina mallisarjasta se yksi, että sittenhän niitä löytyy, joka mallisarja löytyy eri kokoja eri kiinnitysvaihtoehdoilla. Että tässä vähän jo aikaisemminkin sanonut, että lepaa viherrakentamisen messu, mutta kyllä tästä on aika hyvin tullut tämmöinen niin sanottu talvikunnossapidon erikoismyyntitapahtuma, että kaikilla on jonkinlaista lumenluontia ja lakasukonetta tarjolla. Ja sulla on nyt uutena, että Metekin auroja sitten. Kyllä. Ja onhan tämä tietysti lepaa tapahtumana, varsinkin meillekin, kun ollaan tässä aika lähellä, niin. Lähellä, niin tänne on helppo tulla. Ja niin kuin nyt tänäpäkin, niin tosi mukavasti ollut kansaa liikkeellä ja tietysti monen näköistä kiinteistöhuoltopuolen niin. Kaveria, kuntien, julkishallinnon kavereita, niin ne kyllä täällä tämänkin rooli ja merkitys tämän tapahtuman niin kasvaa entisestänsä. Ei mitään. Toivotaan onnea ja menestystä Metekin kanssa ja katsotaan nyt sitten, missä törmätään seuraavan kerran. Kiitoksia. Metkossa viimeistään no varmaan ainakin. Niin. Että joo, niin. Ei mitään. Kiitoksia. Kiitoksia teille ja hyvää messun jatkoa. Moi. No niin, tällainen oli Lepaan katsaus tällä kertaa. Ensimmäinen päivä vietettiin aurinkoisissa olosuhteissa ja täällä oli 3000 kävijää tänään, mikä on ennätys moneen vuoteen, muistaakseni 6 vuoteen. Ja näähän jatkuu vielä perjantai-lauantai. Lähetys tulee perjantaina ulos, niin lauantaina kerkeet vielä käymään Lepaalla. Me kiitetään teitä seurasta ja ensi viikolla vedetään sitten normilähetys ennen seuraavan viikon metkoa. Kiitoksia.